Paalun on napannut tällä kertaa itselleen. Suoran nopeuksien perusteella hänellä voisi olla ohitusmahdollisuuksia. Ja nyt hänen on vain oltava kärsivällinen ja odotettava sitä oikeaa hetkeä. Jos hän ei nyt pidä varaansa, he löytävät kohta molemmat itsensä pyöriskelemästä soralla. Maalaa sekaannus kuljettajan ja tallin välillä. Kuten huomaatte, mekaanikoilla on varikkopilttuussaan kaikenlaista hälinää, kun he pyörivät ympärinsä kuin ellun kanat. Tämä ei todellakaan ole onnistunut pysähdys ja pelkäänpä, että hänen mahdollisuutensa osallistua taistelun pisteistä ovat enää hyvin vähäiset. Ja mitä ihmettä, hän jatkoi matkansa suoraan varikkopilttuiden ohitse. Toikiassa Erkki, jonkun pää joutuu vadille tästä hyvästä. ja pro Minos tallille epäedullisen kehnovarikkopysähdys. Ei surkeuden surkeus. Häkkiselle näytetään tuomio mustaa lippua. Tuus tallilta hirvittävän heikkolaatuinen varikkopysähdys. Heikkotasoinen varikkosuoritus Martallilta. Darnilta kauhistuttava varikkopysähdys. Puistattavan huonotasoinen esitys Jaguartallin varikkohenkilöstöltä. Hän tulee tankkaukseen. Hän tulee sisään tankkaukseen. Mekaanikot ovat valmiina salaman nopeaan toimintaan, kun hän ajaa sisään varikolle ja kaikkien tavoitteena on nyt täydellinen suoritus. Hän tulee sisään varikolle nyt. Hän näyttää jättäneen varikkopysähdyksen aika myöhäiseksi, mutta tämä taktiikka voi osoittautua vielä varsin hyödylliseksi. Lu pari kello. Hänelle näytetään mustaa lippua. Hän ei selvästikään ole tyytyväinen itseensä. Ja hän Ai jo, se oli erinomainen varikkopysähdys. Hänellä näyttäisi olevan autossaan jokin tekninen ongelma. Hän ajaa sisään varikolle. Katsotaan mitä tapahtuu. Mekaanikot odottavat vain auton pysähtymistä, kun hän tulee sisään. Autossa voi hyvinkin olla jokin sähkövika, sillä heillä on tietokoneet valmiina, kuten näet erkki. Ja hän tulee sisään ensimmäiselle varikkokäynnille. Hän ajaa varikolle toista pysähdystään varten. Hän tulee sisään kolmannelle varikkokäynnille. Tallio on valinnut kolmen pysähdyksen taktiikan. Olen että hänellä on jotain ongelmia autonsa kanssa. Näemme, kuinka hän ajaa autonsa varikolle, mutta tämä varikkopysähdys ei vaikuta suunnitellulta, vai mitä Erkki? ja varikko suoraan sisäänkäynnistä kolmatta pysähdystään varten. Kolmen pysähdyksen taktiikka näyttää olleen oikea valinta tähän kilpailuun, vai mitä sanot Erkki? Charles Frenzee. Näytetään mustaa lippua. Hän ei selvästikään ole tyytyväinen itseensä. Hän tulee sisään ja aivan kuten oletimmekin, mekaanikot ovat valmiina odottamassa kuivankilin renkaiden kanssa. Kyllä, olet aivan oikeassa. Olosuhteet ovat parantuneet ja rata kuivuu koko ajan. Tulemme varmaan näkemään muutamia varikkokäyntejä pian, kun tallit kutsuvat kuljettajansa sisään renkaiden vaihtoon ja autoihin tullaan laittamaan kuivankilin renkaat. Kyllä, tallimekanikot ovat valmiina kuivankelirenkaiden kanssa ja tämä valinta tulee varmaan yllätyksenä muille talleille. Ja nyt näyttää siltä, että hän tulee sisään vaihtamaan sadekelirenkaat. Ja hän tulee nyt varikolle ja luullakseni hänelle laitetaan sadekelirenkaat. Nyt hän tulee sisään ja hänelle laitetaan varmaan sadekelirenkaat. Kyllä olet täysin oikeassa. Olisi suuri virhe talleelta valita kuivankelirenkaat tässä vaiheessa. Uskomatonta, hän palaa radalle sijoitustaan menettämättä. Ja hän on päässyt takaisin radalle eikä menettänyt paljoakaan aikaa. Pullille näytetään mustaa lippua. Tuo varikkokäynti maksoi hänelle muutaman sijoituksen. Hän ei menettänyt sijoitustaan kilpailussa vaikka kävikin varikolla. Ja hänellä on rengas puhjennut. Ja hän onnistui puhkomaan renkaansa. En ole lainkaan varma, että hän pystyisi enää ajamaan autoaan varikolle asti, sillä rengas repeilee koko ajan lisää. Ja se ei kyllä näytä tekevän lainkaan hyvä auton korille. Hänen autostaan on puhjennut rengas. Ja Häkkinen ei taatusti tule olemaan tyytyväinen tämän päivän aikaajojen tuloksiinsa. David Coulthard ei tule olemaan onnensa kukkuloilla tänään, kun katsoo hänen aikojaan päivän aikaajojen jälkeen. Uskomattoman huono aikaajo Mihail Suumaherille. Pari kello suoriutui päivän aikaa, josta kerta kaikkiaan hirvittävän surkeasti. Olipa surkea päivä Frenzenille aikaajojen suhteen. Öövainille e näytetään mustaa lippua. En kyllä ole varma miksi. Tämän päivän aikaajot menivät Jarnot rullilta ehdottomasti pelottavan huonosti. Edi Öövain e ei tule olemaan onnensa kukkuloilla tänään, kun katsoo hänen aikojaan päivän aikaajojen jälkeen. Suorastaan säälittävän huonot aikaajot murti tiltä tänään. Ja Ralf Suomaher ei todellakaan tule olemaan tyytyväinen päivän aikaajojen tuloksiinsa. Tänään ei todellakaan ollut Montoya, päivä. Hirvittävä tulos Yksinkertaisesti aivan hirvittävä aikaa jo fisikellalta tänään. Enpä usko, että Jenson Button tulee olemaan kovinkaan tyytyväinen tämän aikaa jo päivän tuloksiin. Yksinkertaisesti hirvittävän huono aikaa jo alesilta. Ei voi muuta sanoa. Matsakaane tulee taatusti pettymään näiden aikaajojen tulosluetteloon. Heidfeld, ajoa oli kyllä kauhea seurata tänään. Hän ei tule olemaan tyytyväinen päivän aikaajojen tuloksiinsa. Ralf Suomaharille näytetään mustaa lippua. Reikkönen, ei tule olemaan onnensa kukkuloilla tänään, kun katsoo hänen aikojaan päivän aikaajojen jälkeen. Bernoldi ei tule olemaan onnensa kukkuloilla tänään, kun katsoo hänen aikojaan päivän aikajojen jälkeen. Jos Verstappen ei tule olemaan onnensa kukkuloilla tänään, kun katsoo hänen aikojaan päivän aikajojen jälkeen. Alonso ei tule olemaan onnensa kukkuloilla tänään, kun katsoo hänen aikojaan päivän aikajojen jälkeen. Aivan Villeneuve ja voi surkeuden surkeus, mikä tulos aikaa josta hänelle. Hän ei todellakaan pysy mukana vauhdissa tuon kierrosajan mukaan. On kerta kaikkiaan kauhea tulos aikaa, joista panisle. Hän on muutaman sekunnin verran jäljessä kärjen vauhdista. Hänen on pakko ryhdistäytyä ja aloittaa ponnistelu pysyäkseen mukana vauhdissa. Rrtti! Elle näytetään mustaa lippua. Hän ei selvästikään ole tyytyväinen itseensä. Hirvittävää kierrosaikaa! Ja kyllä! Kyllä Häkkinen lisää jälleen yhden paalupaikan tililleen muiden jatkoksi. Voi tätä juhlaa! Hyvä Mika! David Coulthard nappaa paalupaikan aivan viime sekunneilla. Mihan suuma herottaa kiinnityksen paalupaikkaan aivan aikaa joen viime minuutin. Pari kello nappaa paalupaikan aivan viime sekunneilla. Heinz Aral Frentze. Nappaa paalupaikan aivan viime sekunneilla. Jarno Trulli. Nappaa paalupaikan aivan viime sekunneilla. Jaguar saa paalun. Edi Jövain on ottanut paalupaikan haltuunsa aikaa jo viimeisillä jäljellä olevilla minuuteilla. Murti. Tila on kiinnitys paaluun. Hän teki sen. Jakuar saa autonsa lähtöruudukon kärkeen. Suumaher, Ralf Suumaher ottaa paalupaikan haltuunsa tämän päivän aikaa jo viimeisillä jäljellä olevilla minuuteilla. Williams-autolle on näytetty mustaa lippua. Se on Montoya. Niin auto. Montoya. Tappaa paalun. Williams-talli on palannut omalle paikalle lähtöruudukon kärkeen, jonne he kuuluvatkin. Hän teki sen. Giancarlo Fisichella on lyönyt tämänhetkisen paaluajan. Loistavaa. Jenson Button. Se on ottanut paalupaikan itselleen päivän aikajojen viime minuuteilla. Ei, Alesi. Se on Alesi. Saan Alesi ottaa paalun. Kyllä, paalupaikka menee matsakaaneen. Loistava ajo saksalaisnuorukaiselta. Heidfeld. Tila on kiinnitys paaluun. Hän teki sen. Jaguar saa autonsa lähtöruudukon kärkeen. Reikkönen snappaa paalupaikan kaikkien nenän edestä aikaajojen viimeisillä minuuteilla. Kyllä, Bernoldi on ottanut paalupaikan itselleen. Mitä? Tätä ei kyllä voi uskoa todeksi, jos Verstappen nappasi paalupaikan muiden nenän edestä aikaajojen viime hetkillä. Kyllä, kyllä, kyllä. Alonso on ottanut paalupaikan Minardillaan. Giancarlo Fisikella. Hänelle näytetään mustaa lippua. Hän ei selvästikään ole tyytyväinen itseensä on Vilnöv nappaa paalun. Uskomattoman nopeasti ajettu. Onko hän? Hän on. Kyllä. Hän teki sen. Panis. Varastanut koko soun tänään ottamalla paalupaikan omiin nimissä aivan aikaajojen viime hetkillä. Oli aivan oikea serkki. Hänen aikaa jo aikansa ovat alkaneet suorastaan kärsiä. Kyllä, kyllä. Hänen aikansa ovat alkaneet olla todellakin surkeita. Häkkinen ottaa omansa ja on paalupaikalla. Hyvä Suomi! Hyvä Mika! Kuusaart siirtyy lähtöruudukon kärkipaikalle. Mihaan Suumaher siirtyy paalupaikalle. Mukava paalupaikka-aika pari kellolle. Frentseen siirtyy ensimmäiseksi lähtöruudukossa. Toimitsijat yrittävät saada Jenson Button. Sin huomioon, luulen, että hänelle näytetään mustaa lippua. Kolmannelta sieltä starttaa. Ja trulli nappaa paalupaikan. Ja Övain öö on paalupaikan haltija. Paalupaikka menee murtille. Siinä menee paalupaikka Ralf Suumaherille. Paalupaikka Montoya. -ille. Ja paalupaikka on Fysikellan. Jenson Button siirtyy paalupaikalle. Siinä Alesia, paalupaikka menee hänelle. Ja Matsakaane siirtyy lähtöruudukon kärkeen paalupaikalle. Paalupaikka menee Nick Heidfeldille. En usko Alesi vielä huomanneen toimitsijoita, mutta he näyttävät hänelle mustaa lippua. Reikkönen varmistaa paalupaikkansa. Bernoldi pääsee varmasti paalupaikalle tuon ajan turvin. Ja Verstappen saa taku varmasti paalupaikan itselleen tuolla ajalla. Alonso siirtyy paalupaikalle. Japan ja Vilnöv! Vilnöv tulee siirtymään paalupaikalle tuolla ajallaan. Ruutulippu on heilahtanut ja tiedämme sen tarkoittavan sitä, että päivän aikaa ovat ohitse. Se siitä. Tämän päivän aikaa jot ovat päättyneet. Aikaa jo ajetaan lauantaina päivä ennen kilpailua ja niiden perusteella määräytyy kuljettajan järjestys lähtöruudukossa. Anis siirtyy paalupaikalle. Matsakaane. Niin autolla on näytetty mustaa lippua. Kukin kuljettaja saa ajaa 12 kierrosta, joilta otetaan aika. Kierrokset on ajettava yhden tunnin aikana. Kierrosten ei kuitenkaan tarvitse olla peräkkäisiä. Kuljettaja voi itse päättää, milloin hän menee radalle. Usein kuljettajat ajavat kaksi tai kolme nopeaa kierrosta ja palaavat sitten varikolle katsomaan kilpakumppanien suorituksia TV-monitoreista. Alussa kukaan ei ole koskaan kovinkaan innokas menemään ensimmäisenä radalle, mutta lopulta joku kuljettajasta ei enää kestä jännitystä ja lähtee liikkeelle. 12 kierrokseen lasketaan myös kierrokset, jolloin auto tulee varikolta ja kierrokset, jolloin se menee takaisin varikolle. Kuljettajan keskittyessä omassa rauhassaan edessä olevan ajoon, mekaanikot usein virittävät kuumeisesti autoa, jotta siitä saataisiin irti parhaat mahdolliset tehot. Joillakin kuljettajilla on tapana ajaa muutama kierros aivan viime hetkillä. Jos he vain ylittävät lähtöjä maalilinjan ennen 60 minuutin täyttymistä, kyseinen kierros hyväksytään. 107 prosentin säännön tarkoituksena on karsia pois ne kuljettajat, jotka jostakin syystä ovat niin hitaita, että voivat olla vaaraksi radalla. Kuljettaja ei saa ajaa, jos hänen paras aikansa on yli 107 prosenttia paalupaikalla olevan kuljettajan ajasta. Hän teki sen! Se on uusi rataennätys! Heidfeld, näytetään mustaa lippua, voi harmin paikka! On ensimmäisenä kuljettajien M-pisteissä, toinen paikka lähtöruudukossa. Kolmas paikka lähtöruudukossa, neljäs paikka lähtöruudukossa, viides paikka lähtöruudukossa, kuudes paikka lähtöruudukossa, seitsemäs paikka lähtöruudukossa, kahdeksas paikka lähtöruudukossa, yhdeksäs paikka lähtöruudukossa, kymmenes paikka lähtöruudukossa. Reikkönen! Hänelle näytetään mustaa lippua. Hän ei selvästikään ole tyytyväinen itseensä. Yhdestoista paikka lähtöruudukossa, kahdestoista paikka lähtöruudukossa. 13 paikka lähtöruudukossa, 14 paikka lähtöruudukossa, 15 paikka lähtöruudukossa lähtöruudukossa. 16 paikka lähtöruudukossa. 17 paikka lähtöruudukossa. 18 paikka lähtöruudukossa. 19 paikka lähtöruudukossa. 20 paikka lähtöruudukossa. Bernoldi. Ole näytetään mustaa lippua. Espanjalainen Tuskin on tyytyväinen tuohon tuomioon. 21 ensimmäinen paikka lähtöruudukossa. 22 paikka lähtöruudukossa. Mitä mieltä sinä, Erkki, olet aikaajojen tämänhetkisistä tuloksista? Kaiken kaikkiaan täytyy todeta, että aikaejot olivat kerrassaan loisteliaat. On myönnettävä, että päivän aikaajot olivat melko kiperät. Päivän aikaajot olivat tosiaankin erittäin vaikeat. Ja seuraavat kuljettajat ovat tässä vaiheessa keskeyttäneet kilpailun. Ja, mo ja mo molemmat McLarenit ovat lähtöruudukoissa kärkipaikoilla. Jos Verstappenille näytetään mustaa lippua, huonoa tuuria lentävällä hollantilaisella. Ja meillä täällä molemmat Jordanit lähtöruudukon kärkipaikoilla tänään. Molemmat Jaguarit ovat lähtöruudukossa kärkipaikoilla. Molemmat Ferrarit ovat lähtöruudukon kärkipaikoilla. Molemmat Williamsit ovat lähtöruudukoissa kärkipaikoilla. Molemmat Benettonit ovat lähtöruudukon kärkipaikoilla. Ja Prostallilla on kaksi autoa lähtöruudukossa kärkipaikoilla. Molemmat Sauberit ovat lähtöruudukossa kärkipaikoilla. Molemmat Bartalin autot ovat lähtöruudukon kärkipaikoilla. Molemmat molemmat minardit ovat lähtöruudukon kärkipaikoilla. Alonso! Meille näytetään mustaa lippua. Hän ei selvästikään ole tyytyväinen itseensä. McLarenilla ollaan varmasti erittäin iloisia tuon kierrosajan johdosta. Jordanilla ollaan varmasti erittäin iloisia tuon kierrosajan johdosta. Kerrassa on loistavaa työtä. Radilla ollaan varmasti erittäin iloisia tuon kierrosajan johdosta. Jaguar-tiimi on varmasti erittäin iloinen tuon kierrosajan johdosta. Mahtavaa työtä. Williamsilla ollaan varmasti erittäin iloisia tuon kierrosajan johdosta. Benettonilla olla varmasti erittäin iloisia tuon kierrosajan johdosta. Prostilla ollaan varmasti erittäin iloisia tuon kierrosajan johdosta. Sauberilla ollaan varmasti erittäin iloisia tuon kierrosajan johdosta. Rous-tallilaiset ovat varmaankin erittäin iloisia tuosta kierrosajasta. Minardilla ollaan varmasti erittäin iloisia tuon kierrosajan johdosta. Loistava suoritus! Varik Bartallissa ollaan erittäin iloisia tuosta kierrosajasta. Loistavaa! Aikaajot lähestyvät loppuaan ja ajoaika on jäljellä enää noin 10 minuuttia. Tätä aikaa jo on jäljellä vielä noin 20-25 minuuttia. Tätä aikaa jo on jäljellä vielä noin 30 minuuttia. Tätä aikaa jo on jäljellä vielä noin 40 minuuttia. Meillä on vielä noin 45 minuuttia aikaa seurata päivän aikaajojen tapahtumia. Tervetuloa mukaan tämän päivän aikaajoihin tänne Melbourneen. Olosuhteet eivät voisi olla paremmat kuljettajan kannalta ajatellen, joten odotettavissa on erinomaisia kierrosaikoja. Käsillä on kauden viimeinen aikaajo-osuus. Sebang ja Malesian toinen Formula 1 Grand Prix osakilpailu. Katsotaan kuinka tallit pärjäävät tänä vuonna tällä tyrmäävän upealla radalla. Tervetuloa seuraamme tänne Interlagosin radalle, jolla on juuri alkamassa tämän päivän aikaajot. Olosuhteet ovat hyvät, joten tulemme varmasti näkemään erinomaisen nopeita kierrosaikoja. Tervetuloa tänne Imolaan, jossa ajetaan tämän päivän aikaajot. Olosuhteet ovat hyvät, joten erinomaisia kierrosaikoja on syytä odottaa. Jack Villeneuve, niille näytetään mustaa lippua, huonoa tuuria lentävällä hollantilaisella. Tervetuloa tämän päivän aikaajoihin tänne Kataloniaan. Olosuhteet ovat erinomaiset ensimmäiselle aikaa joosuudelle. Tervetuloa mukaan tämän päivän aikaajoihin tänne Itävallan A1-ringille. Olosuhteet ovat todellakin erinomaiset. Tervetuloa mukaan tämän päivän aikaajoihin tänne Monakoon. Olosuhteet aikaa jolle ovat erinomaisen hyvät. Tervetuloa mukaan tämän päivän aikaajoihin tänne Montrealiin. Odotettavissa on hyvät olosuhteet koko aikaa jo osuuden ajaksi. Tervetuloa Nürburgringille! Olosuhteet eivät voisi olla tänään paremmat kuljettajille, joten tulemme varmasti näkemään erittäin nopeita kierrosaikoja. Tervetuloa mukaan tämän päivän aikajoihin tänne Magni Kuuriradalle Ranskaan. Hyvät olosuhteet tarkoittavat hyviä kierrosaikoja, joten tänään tulemme todennäköisesti näkemään runsaasti kilpailuhenkistä taistelua parhaista kierrosajoista. Tervetuloa tänne tämän vuoden Ison Britannian Grand Prixin aikaajoihin. Olemme Silvestoni-rata-alueella ja olosuhteet eivät kuljettajien kannalta voisi olla upeimmat täällä tänään. Odotettavissa on todellakin erittäin nopeita aikaa ja kierroksia. Tervetuloa mukaan tämän päivän aikaajoihin tänne Hockenheimiin. Upeat olosuhteet ja nopea rata. Taistelu alkakoon. Tervetuloa mukaan tämän päivän aikaajoihin tänne Hungaroringille. Suunnataanpa heti rata-alueelle seuraamaan aikaajojen alkamista. Tervetuloa Spaahan. Aikaajot ovat juuri alkamassa, joten siirrytäänpä heti radan reunalle seuraamaan, kuinka täällä tänään käy. Se näyttäisi olevan panis, bar-auto. Kolmantena, tervetuloa tämän päivän aikaajoihin tänne Montsaan Italiaan. Tervetuloa mukaan seuraamme, luvassa on historiallisia tapahtumia. Olemme täällä Kersan upealla Indianapolisin kilparadalla todistamassa uuden USA Grand Prixin ensimmäisten aikaajojen alkamista. Olemme saaneet nähdä tämän vuoden aikana useita kerrassaan upeita aika ajo osuuksia. Toivokamme siis, että myös Susukan aikaa jo tarjoavat meille edelleen sitä samaa kunnon herkkua. Tervetuloa tämän päivän aikajoihin ajoihin Albert Parkin Australiaan. Sääolosuhteet ovat heikentyneet muutama viime tunnin aikana ja olen varma, että tästä aikaa, josta tulee ajajille erittäin vaikea. Olette liittyneet seuraani tänne Sepangin rata-alueelle Malesian Grand Prix aikaajoihin. Ajoolosuhteet ovat tänään surkeat, sillä sade jatkuu yhä edelleen. Tervetuloa tämän päivän aikaa joihin tänne Interlagosiin. Vesisateen edelleen jatkuessa olen varma, että tästä aikaa, josta tulee ajajille erittäin vaikea. Olemme Imolassa. Sääolosuhteet ovat heikentyneet täällä Italiassa viime tuntien aikana ja olen varma siitä, että tämä aika jo tulee olemaan ajajille erittäin vaikea. On Espanjan Katalonian Grand Prixin aika. Auringosta ei ole tietoakaan ja sääolosuhteet ovat jatkuvasti heikentyneet muutamien viime tuntien aikana. Voin sanoa varmasti, että edessä on todellakin erittäin hankala aikaa jo osuus. Tervetuloa mukaan seuraamaan tämän päivän aikaa joa tänne Itävallan A1-ringille. Sehän olosuhteet ovat viime tuntien aikana heikentyneet jatkuvasti ja taivaalta on alkanut sataa vettä. Tämän päivän aikaa, jota ajetaan Monakossa. Taivaalta ryöppyää vettä ja aikaa, josta tulee erittäin vaikea näissä olosuhteissa. Tämähän menee naurettavaksi. Siniset liput ovat heiluneet jo jonkin aikaa, mutta hän ei vaan suostu väistämään. Kyllä hänen on pakko saada rangaistus tuollaisesta käytöksestä, eikö totta Erkki? Tervetuloa mukaan seuraamaan tämän päivän aikaa joa täällä Montrealissa. Rata on märkä ja olosuhteet ovat hirvittävät ajatellen aikaajojen ensimmäistä osuutta. Erittäin märät olosuhteet täällä Nürburgringissä tämän päivän aikaajolle. Siirrytään rata-alueelle seuraamaan, kuinka tapahtumat etenevät. Kisa viikonlopun aikaa jo ja olemme täällä Magnin radalla Ranskassa. Voin vakuuttaa, että ajajat joutuvat todellakin taistelemaan hankalissa ajo tänään, sillä ei näytä siltä, että sade rata-alueella loppuisi lähiaikoina. Tämän päivän aikaa jo tajetaan Silvestoni radalla. Englannin taivas on revennyt ja kovasti toivomamme kuiva viikonloppu näyttää olevan enää pelkkää toiveunta. Saksa ja Hockenheimin loistava kilpaa jo rata. Olen aivan varma, että ajajilla tulee olemaan tänään tukala toltavat radalla, sillä rankka sade jatkuu edelleen. Tervetuloa seuraamaan Unkarin Grand Prixin tapahtumia. Olosuhteet päivän aikaa, jolle eivät enää tämän pahemmaksi voisi muuttua. Tervetuloa Spaan rata-alueelle Belgiaan. Vettä sataa ja ajoolosuhteet näyttävät kehnoilta. Luulenpa, että luvassa on vielä odottamattomia yllätyksiä tämän päivän aikajojen aikana. Monza Italia! Olosuhteet ovat vaikeat kuljettajille tänään sateen yhä jatkuessa. Siirrytäänpä rata-alueelle seuraamaan tilanteen kehittymistä. Olemme täällä kerrassaan nopealla Indianapolisin kilparadalla seuraamassa, kuinka käy päivän aikaa, jossa tällä todella loistavasti uudelleen rakennetulla USA Grand Prix-radalla. Tällä hetkellä täällä sataa suorastaan kaatamalla, mutta en usko, että se laimentaa pätkääkään tänne kokoontuneiden ihmisten huippukorkea mielialaa. Tervetuloa Formula 1 kauden toiseksi viimeisiin aikaajoihin. Olemme täällä susuka rata alueella Japanissa ja aikaajojen olosuhteet näyttävät olevan tällä hetkellä erittäin märät. Niin pedessä onkin hankala ajoisuus. Kärkiautot saavuttavat peräpään autot nyt ja kuten huomaatte, sinisiä lippuja heilutetaan. Hänen tarvitsisi väistää ja päästää takaa tuleva nopeasti ohi. No niin, vatsanpohjaa kutkuttava hetki on vihdoin käsillä, kun kaikki kuljettajat ovat asettuneet omille paikoille ja lähtöviivoille ja kilpailu on valmis alkamaan. Ajajat istuvat autoissaan ja odottelevat innokkaana kilpailun alkua ja heidän ei tarvitse odottaa enää pitkään. Täällä me olemme odottelemassa ja odotettavissa on tosiaankin suunnattoman jännittävä kilpailu. Odotamme enää vain, että starttivalot päästävät autot matkaan. Nyt me vain odottelemme enää kilpailun alkua. Kaikki se kova työ, jonka tallien työntekijät ja ajajat ovat viikonlopun aikana tehneet, on johtanut tähän suureen hetkeen. Voimme vain toivoa, että saisimme nähdä siistin startin ilman keskeytyksiä. Jännitys tiivistyy ja on suorastaan käsin kosketeltavaa, kun odotamme lähtövalojen syttymistä ja päivän kilpailun käynnistymistä. Kun kuljettajat odottelevat starttia lähtöruuduissaan, voi kuulla, kuinka näiden hevosvoimapesien tuottama jyrinä halkoo ilmaa. Jännitys on korkealla ja paineet ajajilla valtavat. Toivottavasti lähtö onnistuu ilman ongelmia ja kaikilta hyvin. Viimeinenkin auto on asettunut omalle paikalleen lähtöruudukkoon. Enää ikästä sitä kauaa ennen kuin näemme päivän kilpailun tulisen startin. Odottelemme enää vain valojen syttymistä. Tunnelma on korkealla ja autojen nostattama meteli korvia huumaava. Ensimmäisellä sijalla on... Ensimmäisenä ruutulipulaan tänään. Kärkipaikalla on... Kotiimi näyttäisi säätävän siivekkeitä. Voiton vei tänään... Vie kymmenen pistettä tästä kilpailusta. Toisena on. Toisen sijaan nappasi. On tänään toisena. Toiseksi kilpailussa sijoittui. Saa kuusi pistettä toisesta sijastaan. On kolmas. Sijoittui kilpailussa kolmannelle sijalle. Nousee kolmantena tänään palkintokorokkeelle. Näyttää siltä, että he tekevät siipiin uusia säätöjä. Ehkä ne ovat vaurioituneet jossain vaiheessa kilpailun aikana. Saa neljä pistettä kolmannesta sijastaan. Neljäntenä on, ajo itsensä neljänneksi. On neljännellä sijalla. Neljännellä sijalla on, on neljännellä sijalla. Saa neljännestä sijastaan kolme pistettä. Viidennellä sijalla on, ja viidennen sijan tänään nappasi, on viidennellä sijalla. Voi miten huonoa tuuria. Hänelle on näytetty mustaa lippua. Viides sija kuuluu kuljettajalle nimeltä Saa viidennestä sijastaan kaksi pistettä Saa yhden pisteen kuudennesta sijastaan Kuudennella sijalla on Kuudennen eli viimeisen pistenssian nappasi Oli tänään kuudenneksi nopein Vie kuudennen sijaan ja yhden mestaruuspisteen Seitsemäneltä sieltä löytyy On seitsemännellä sijalla Seitsemännen sijan nappasi itselleen Mika Häkkinen Me Näytetään mustaa lippua Hän on lievästi sanottuna hämmästynyt Sijoittui kilpailussa seitsemänneksi Seitsemännellä siellä on on kilpailun kahdeksas kahdeksanelta sieltä löytyy tänään on kilpailun kahdeksanella sijalla. Kahdeksannella sijalla on ajo itsensä kahdeksanneksi tänään. On tänään yhdeksäs. Sijoittui kilpailussa yhdeksännelle sijalle. Yhdeksänneksi ajoi tänään. David Kulthardille näytetään mustaa lippua. Ajoiko Scotti ylinopeutta varikkosuoralla? On tänään yhdeksäntenä. On yhdeksäs. Kymmenenellä sijalla tänään. On tänään kymmenes. Sijalla kymmenen. Kymmenennen sija nappasi tänään itselleen. Kymmeneneltä sijalta löytyy. On yhdentenä toista. Yhdestoista sija kuuluu miehelle nimeltä ajoi itsensä yhdenneksi toista. Mihal Schumacher. näytetään mustaa lippua. Hän on lievästi sanottuna hämmästynyt. Ja yhdestoista tänään on yhdennellä toista sijalla. Kahdentena toista on, on kahdestoista, on 12 toista sijalla. Ja kahdentena toista tänään on, kahdestoista tänään. 13 on, kolmanneksi toista sijoittui tänään, on 13 toista sijalla. Ja nyt Ferrari-autolle näytetään mustaa lippua. Onko se sumi? Ei, vaan pari kello. Rubens pari ja näytetään mustaa lippua. On 13. toista. On tänään kolmannella toista sijalla. Neljäntenä toista tänään. On 14 toista sijalla. 14 kisassa. On 14. Ajoi neljänneksi toista. Viidennellä toista sijalla. Viidentenä toista on. On viidentenä toista. Frenzenille näytetään mustaa lippua. Neljäntenä meillä on. 15 tänään. On tänään 15. On kuudentena toista. 16 tänään 16 sijalla on 16 sijalla ja 16 sijan vei tänään 17 tänään on 17 sijalla 17 sijalla on Jarno Trulli hän näytetään mustaa lippua hän on lievästi sanottuna hämmästynyt on 17 17 sijoittui tänään 18 paikalta löytyy 18 sijalla on on 18 sijalla 18 tänään sijoittui

on tänään 20. Ja 20 sieltä löytyy sijoittui 20. Sijoittui 20. On tänään 21. 21. Ensimmäinen. Ensimmäinen on tänään löytyy sieltä 21. Musta lippua näytetään Burtille. Todella huonoa tuuria hänellä ja Jaguar Tallilla. Sijoittui tänään 21. ensimmäiseksi. Sijalla 21 viimeiseksi sijoittui tänään Viimeiseltä sieltä löytyy. On tänään viimeisellä sijalla sijalla 22. Löytyy 20 toiselta sijalta. Ja lähestymme viimeistä mutkaa viimeisellä kierroksella. Kilpailu viimeinen mutka lähestyy. Vain yksi ainoa mutka enää jäljellä koko kilpailussa. Ralf Schumacher. Hän näytetään mustaa lippua. Hän on lievästi sanottuna hämmästynyt. Ja kun hän tulee ulos kilpailun viimeisestä mutkasta. Vain yksi ainoa mutka jäljellä tällä hänen viimeisellä kierroksellaan. Hän tulee varmasti ottamaan voiton tällä kertaa. Vain yksi mutka jäljellä, mutta olen varma, ettei se tule tuottamaan hänelle mitään ongelmia. Hän on ajanut loistelijasti koko kilpailun ajan ja tulee varmasti ohittamaan kohta ruutulipun ensimmäisenä kuljettajana. Hän on viimeisen mutkan kohdalla ja lähestymässä ruutulippua. Ja sieltä tulee Häkkinen. Mika Häkkinen. Suomen oma poika voittaa. Loistavaa. Ja David Goodhart voittaa tämän kilpailun. Sieltähän tulee. Mihan Suuma ajaa kylmän rauhallisesti viimeisestä mutkasta ruutulipulle. Todella upea ja itsevarma varma kisa päättyy tänään saksalaisen voittoon. Ferrari Tallilla on taas syytä juhlaan. Ja Rubens pari kello vie tänään pisteet kotiin. Erittäin loistavaa työtä brasilialaiselta. Ja Ferrari leirissä juhlitaan jo varikkosuoran varrella hyvin ansaittua voittoa. Ja Frentzien ohittaa ruutulipun. Heinz Harald on tämän päivän juhlittu sankari. Ja Jarnot Rulli vie voiton. Ja kymmenen pistettä. Tämä on suuremmoinen päivä Jordan tallille. Montoya. Hän näytetään mustaa lippua. Hän on lievästi sanottuna hämmästynyt. Ediö vai voittaa tämän uskomattoman jännittävän kilpailun. Jaguar tallilla on syytäkin juhlaan. Ja ruutulippu heilahtaa murtii. Tille. Hän on ylittänyt maalilinnan ensimmäisenä kerta kaikki se nopea suoritus häneltä ja koko tiimiltä. Ja Ralf Suumaher tulee voittajana maaliin. Nuori saksalainen voi olla tyytyväinen itseensä. Olipa kersaan hieno kilpailu hänelle ja koko Williams tallille. Montoya vie voiton tällä kertaa kotiin. Ja hänen Syöksyessä on ulos viimeisestä mutkasta. Edessä on enää voitto. Voitto sekä Giancarlo Fisichellalle että Benettonille. Jenson Button. Tule viimeisen mutkan takaa ja vie voiton itselleen ja Venetton tallille. Ja Prostalli riemuitsee Alesin lähestyessä ruutulippua. Tämä kilpailu on mennyt kaikilta osin nappiin ja saanalisi voitto kruunaa koko kisa viikonlopun. Matsakaane. Dajaa Prostautollaan ensimmäisenä ruutulipulle ja tuo voiton ja pisteet kotiin. Upea suoritus nuorelta saksalaiselta. Ja Heidfeld tulee ja voittaa. Mahtava kisa Mika Salolle. Ensiluokkaista ajoa ja loistavaa tallityöskentelyä Sauberilta. Reikkönen sylittää maalilinjan ensimmäisenä. Todella vakuuttava suoritus Saubertallilta ja varmasti osaavat ottaa kaiken ilon irti vielä myöhemmin illalla. Fisi näytetään mustaa lippua. Hän on lievästi sanottuna hämmästynyt. Bernoldi Se ohittaa ruutulipun. Fantastinen tulos erinomaisen ajosuorituksen jälkeen. Ja jos Verstappen ohittaa ruutulipun, loistelias kilpailu hollantilaiselta kuljettajalta. Ja vielä viimeinen mutka ja Minardi ajaa ruutulipulle. Alonso Se on tämän kilpailun kiistaton voittaja. Hän suoriutuu täydellisesti viimeisestä mutkasta ja voittoon Jack Növin. Pies voitto Panis. Kisan lopulliset tulokset. Ja Australian upean osakilpailun jälkeen kilpailun lopulliset tulokset ovat seuraavanlaiset. Lopulliset kisatulokset täältä Interlakosin radalta Brasiliasta ovat seuraavat. Jenson Button. Hän näytetään mustaa lippua. Hän on lievästi sanottuna hämmästynyt. Lopulliset kisatulokset Katalonian osakilpailun jälkeen. Ja Itävallan A1-radalla käydyn kilpailun viralliset lopputulokset ovat seuraavanlaiset. San Marinon mahtavan Grand Prixin jälkeen kilpailun lopulliset sijoitukset ovat seuraavanlaiset. Olemme olleet mukana seuraamassa varsin mielenkiintoista Kanadan MM-osakilpailua. Ja nyt saamme nähdä kilpailun viralliset lopputulokset. Vilkaistaanpa tämän päivän kilpailutuloksia täältä Nürburgringiltä. Ja ne kuuluvat seuraavasti. Olemme miltei kauden puolivälissä ja Magni osakilpailun tulokset ovat seuraavanlaiset. Miten upea viikonloppu onkaan ollut täällä Silvestonin radalla ja miten mahtavaa kilpailu. Kisan lopulliset tulokset ovat seuraavanlaiset. Ja täytyy sanoa, että jälleen kerran täällä erittäin nopealla Hockenheimin radalla ajettu Saksan Grand Prix oli todella jännittävä ja mielenkiintoinen tapahtuma. Ja nyt on aika käydä läpi kilpailun viralliset lopputulokset. Ja nyt on aika käydä läpi täällä Hungaroringin radalla ajetun kilpailun viralliset lopputulokset. Ja nyt on aika käydä läpi täällä Spanradalla ajetun kilpailun viralliset lopputulokset. Jean Alesi. näytetään mustaa lippua. Hän on lievästi sanottuna hämmästynyt. Italian Grand Prix oli jälleen kerran upea ja kuten aina ennenkin, Ferrarin tutut tunnusvärit ovat peittäneet tämän rata-alueen täysin tämän viikonlopun aikana ja tunnelma on ollut suorastaan sähköinen. Vilkastaanpa lopuksi vielä kilpailun virallisia lopputuloksia. Ja kaikki pääsivät matkaan turvallisesti. Ei hetkinen, heti alussa on sittenkin kolaroitu. Kilpailu on juuri alkanut ja on jo tapahtunut kolari. Hei hetkinen, heti kilpailun alussa on sattunut massiivinen onnettomuus. Ja se oli hieno virheetön startti. Ja kaikki pääsivät turvallisesti matkaan. Ei ongelmia, kerrassa on loistelias lähtö. Kyllä, mahtavaa, loistava startti ilman minkäänlaisia selkkauksia. Kaston Matsakaane, hän näytetään mustaa lippua. Hän on lievästi sanottuna hämmästynyt. Kyllä, kerrassa on satumaisen ihanasta. Arttierkki. Kaikki kuljettajat näyttävät pääsevän matkaan ilman ongelmia. Ja on häikäisevä ajotainon esittelyä Mika Häkkiseltä. Mika sai upean lähdön ja sehän on meille jo tottua. Siinä porhaltaa Skotti Kuudan, joka pääsi lähdössä näyttävästi karkuun. Ja siinä Mihaan Suumaher, aloittaa kilpailun loisteliaaseen tapaansa. Mahtava lähtö Robespari kellolle. heinz Frensen pääsi loistelijasti karkuun. Jarno Trulli starttaa upeasti. Hän lähti liikkeelle kuin tykisuusta ammuttuna. Siinä porhaltaa Eddie vain. Hän ampaisi matkaa muiden pussitusyrityksistä huolimatta upeasti. Valojen sammuessa Turti pääsee starttaamaan upeasti. Ralf Suumaher suorastaan lentää liikkeelle omalta paikaltaan ennen muita. Se oli komea startti. Heidfeld. Hän näytetään mustaa lippua. Hän on lievästi sanottuna hämmästynyt. Neljäs sija kuuluu ajajalle nimeltä Montoya. Sai upean startin valoja sammuttua. Ja Giancarlo Fisikella otti lähdön komeasti. Jenson Button pääsi loistelijasti karkuun. Matsakaane sai ensiluokkaisen lähdön nopeasti pois pussista ja matkaan. Ja se oli kyllä mahtava startti John Alesilta, vanhalta kehäketulta. Ja Heidfeld pääsi matkaan mainiosti. Reikkönen pääsi matkaan kerrassaan nopeasti. Siitä sopii ottaa muiden oppia. Ja siinä oli kyllä mahtava lähtö Bernoldilta, Loistava startti Jos Verstappenilta, lentävältä hollantilaiselta. Upea startti Alonsoilta. Räikkönen! Sille näytetään mustaa lippua. En tosin ole varma, minkä rikkeen hän on tehnyt. Ja hän kerrassaan suuremmoinen startti Jack Villeneuville. Vanis sai loistavan lähdön. Tuo oli aivan varmasti varas lähtö, vai mitä mieltä olet Erkki? Hän otti varas lähdön. Pieni virhe keskittymisessä saattaa maksaa hänelle kohtalokkaan paljon tässä tapauksessa. Meidän on odotettava kilpailun tuomariston päätöstä, mutta uskon, että häntä tullaan kyllä rankaisemaan. Hän pääsee matkaan erittäin vauhdikkaasti, vai mitä Erkki? Bernoldi! Hän näytetään mustaa lippua, hän on lievästi sanottuna hämmästynyt. Jos verstappen, mä näytetään mustaa lippua, hän on lievästi sanottuna hämmästynyt. Yeah. Ei, hän päästi sen sammumaan. No niin, kaikki autot ovat asettuneet omille paikoilleen lähtöviivoille ja kilpailu on juuri alkamassa. Märät olosuhteet tulevat tekemään tästä startista erittäin vaikean. Olemme täällä selostamassa odottelemassa kilpailun alkua ja luvassa onkin varmasti mahtava jännitysnäytelmä. Olosuhteet ovat tänään suorastaan hirvittävät kaatosateen yhä vain jatkuessa. Toivotaan kuitenkin, että lähdöstä tulee mahdollisimman täydellinen. Kuljettajat ovat ajamassa omille paikoilleen lähtöruudukkoon odottelemaan kilpailun starttia, ja luvassa onkin mahtava tai Vesisade jatkuu edelleen, mutta en usko sen tuottavan sen suurempia vaikeuksia. Täällä on edessä todennäköisesti erittäin hankala kilpailu tänään. Kaikki autot ovat jo järjestäytyneet siististi omille paikoilleen lähtöruudukkoon, mutta rankkasade jatkuu ja tulee varmasti vaikeuttamaan nopean lähdön saamista. Odottelemme, että viimeinenkin auto pääsee omalle paikalleen. Toivottavasti kaikki autot saavat hyvän lähdön ja kilpailu saadaan käyntiin ilman ongelmia näissä märissäkin olosuhteissa. Liitytte seuraani juuri kun autot ovat järjestäytymässä omille paikoilleen lähtöruutuihin. Täällä on märkää ja olen varma, että kaikilla ajajilla tulee olemaan vaikeuksia virheettömän startin. Saamisessa. Ei, hän ei voi uskoa silmiään. Auto hidastaa vauhtiaan ja lopulta pysähtyy. Veikkaanpa, että häneltä loppui polttoaine kesken. Häneltä loppui polttoaine kesken. Onpa huonoa tuuria. Alonso. Hän näytetään mustaa lippua. Hän on lievästi sanottuna hämmästynyt. Ja se... Hänen vauhtinsa hidastuu. Hänellä on varmaankin jonkinlainen tekninen vika autossaan. Se oli siinä. Savu viittaa moottoririkkoon. rikkoon. Ei voi olla totta, hän näyttää peruuttavan radalla. Mitä ihmettä hän oikein kuvittelee tekevänsä? Hän ajaa rataa väärään suuntaan. Onko hänellä ongelmia vaihteiden kanssa? Pakki on näköjään juuttunut päälle. Jack, Voi ei, hän ajaa takaperin. Tuo on erittäin vaarallista. Auto on radalla ja tämä on menettelytapa. Ensimmäinen auto sijoittuu ajamaan turvaauton taakse ja loput autot heidän peräänsä. Ohittaminen on tänä aikana kielletty. Lopulta kun tilanne on palannut normaaliksi, turva-auto sammuttaa valon ja ajaa seuraavalla kierroksella varikkosuoran kautta pois radalta. Toimitsijat heiluttavat vihreitä lippujaan ja autot rynnistävät matkaan. Varmaan sammunut rattiin. Mitä hän kuvittelee tekevänsä? Onnistuiko hän sammuttamaan autonsa moottorin? Panis. Hän näytetään mustaa lippua. Hän on lievästi sanottuna hämmästynyt. Moottori on käynnissä, mutta miksi hän on pysähtynyt? Onko hän kunnossa? Ainakin auto näyttää olevan ok. Jos hän ei itse kykene liikkumaan, niin järjestysmiehet työntävät hänet pois tieltä. Hän on kokonaan nurmikolla. Voi, hän on luisunut ruoholle. Hän on ruoholla. Hän tuli mutkaa liian lujaa ja on nyt nurmikolla. Vaikuttaa siltä, että hän kiihdytti liikaa ja niin hän spinnasi nurmikolle. Hän on luisunut radalta. Taas hän on nurmikon puolella. McVill Nööville on näytetty mustaa lippua. Ja taas. Hän on taas ruohikolla. Pysy nyt jo pois sieltä nurmikolta. Voi ei, hän on ulkona radalta. Ja siinä oli kyllä rajun näköinen onnettomuus. Autoja ja niiden palasia on joka puolella pitkin rataa. Kilpailu on varmasti pakko keskeyttää, jotta voidaan tarkistaa, että kuljettajat ovat kaikki kunnossa. Mika Häkkinen lentää päin ajoesteitä. Hirvittävä yhteen törmäys. David Coulthard lentää päin ajoesteitä. Hirvittävä yhteen törmäys. Toivotaan, että Mihal Suomaher on kuitenkin kunnossa tuon hirvittävän kolarin jälkeen. Rubens Parikello lentää päin ajoesteitä. Hirvittävä yhteen törmäys. Ja Frentseen törmää rankasti yhteen reunamuurin kanssa. Se oli kyllä massiivinen yhteen törmäys. Jarno Trulli. Se lentää päin ajoesteitä. Hirvittävä yhteen törmäys. Hänelle heilautetaan sinistä lippua. Hänen pitäisi nyt väistää, jotta takana oleva auto pääsisi ohitse. Edi vain. Lentää päin ajoesteitä. Hirvittävä yhteen törmäys. Ja siellä on purti. The Jaguar-auto. Hän törmäsi rajusti yhteen reunamurin kanssa jokin aika sitten. Toivotaan kuitenkin, että hän on itse kunnossa. Ralf Schumacher. Lentää päin ajoesteitä. Hirvittävä yhteen törmäys. Montoya on poissa pelistä. Hän ei voinut kyllä tehdä mitään muuta kuin yrittää pitää ratista kiinni, kun hänen autonsa lähti suistumaan ulos radalta. Ja fisikella siellä iskeytyy vasten reunamuuria. Jenson Button ei olisi voinut tehdä mitään estääkseen tuon hirvittävän rajun törmäyksen tapahtumista. Ja siinä oli saan prostauto, joka törmäsi juuri reunamuuriin. Massiivinen yhteen törmäys. Matsakane iskeytyy vasten reunamuuria. Heidfeld lentää päin ajoesteitä. Hirvittävä yhteen törmäys. Reikkönen lentää päin ajoesteitä. Hirvittävä yhteen törmäys. Kyllä hänen nyt pitäisi siirtyä pois tieltä. Siniset liput heiluvat aivan näkyvillä, mutta hän vain jatkaa ajoa eikä suostu väistämään. Ja Bernoldi iskeytyy vasten reunamuuria. Ja siinä osuu Verstappen kyllä muuri oikein kunnolla. Alonso joutuu hirvittävään kolariin. Toivotaan, että hän on kunnossa tuon huippunopeudessa sattuneen yhteen törmäyksen jälkeen. Ja Villeneuve iskeytyy vasta reunamuuria huippunopeudella. Panis näytti kyllä törmäävä muuriin aika rajusti. Hän on... Olet aivan oikeassa. Tilanne radalla on muuttumassa vaaralliseksi. Jos kuljettajat näkevät sinisen lipun, heidän täytyy siirtyä pois takaa tulevien tieltä. Ja neljännessä ruudussa. Hän on... Hän on... Uskoakseni yhden varikkokäynnin taktiikan valinneet autot alkavat pikkuhiljaa ilmestyä varikolle. Ja varikolle hyvin aikaisessa vaiheessa, ovatko he valinneet kolmen varikkokäynnin taktiikan? Näyttää vahvasti siltä, että he ovat tänään valinneet kolmen pysähdyksen taktiikan. Kahden varikkopysähdyksen taktiikan valinneiden tallien alkaa pian olla aika ottaa autonsa sisälle. Kuten varmaan huomasitte, hänellä näytetään sinistä lippua. Hänen täytyy olla varovainen ajaessaan varikolta takaisin radalle. Sehän on selvää, että jokaisella tallilla on kaksi autoa, joiden kummankin varikkokäynnit on hoidettava. Taktiikkaa voidaan joutua muuttamaan kesken kilpailun, jos esimerkiksi sää muuttuu. Äkillinen sade tai kolari voivat vaikeuttaa varikkohenkilökunnan työskentelyä. On, on poissa pelistä! Pyörähtänyt ulos radalta! On ajanut ulos radalta! On edellä! Hän pääsi ohi! Loistava suoritus! Mika Häkkinen todellakin teki sen. Erinomaista, erinomaista ajamista. Se oli kaunis ohitus. Siitä tuli selvästi esille hänen kokemuksensa. Noin se tehdään. Todella hienoa. Loistavaa. Tätä Formula 1 on parhaimmillaan. Tällaisissa kamppailutilanteissa kiteytyy koko Formula 1 syvin olemus. Sokaapa tuota, hän oikaisee! Skomatonta kierroa oikaisemista! Ei hän sitä nyt noin tehdä, ei rata tuolla kulje! David kultaa teki sen. Hän nappasi itselleen ykköspaikan paalulla aika jo viimeisillä minuuteilla. Ehkäpä hänen jarrun eivät toimineet. Hän oikaisi selvästi. Säännöissä mainitaan selvästi, että jos onnistut ohittamaan jonkun oikaisun johdosta, on sinulle annettava rangaistus siitä hyvästä. Hän veti tuo mutkan suoraksi. Ja nyt rat, kuten näkyy, ja nyt puna, jos Mihal Schumacher todellakin teki sen. Erinomaista, erinomaista ajamista. Tällä olosuhteet rata-alueella ovat heikentyneet, ja kun nyt vielä alkaa sataa, luulenpa tallien vaihtavan alle sadekkeli renkaat. Ja nyt on alkanut sataa. Taalueella on alkanut sataa varsin rankasti, joten uskon, että kaikki tulevat pian vuorolla renkaiden vaihtoon saatuan käskyn talleeltaan ja rengasvalinta on tietenkin selvä. Alle laitetaan sadekkelin renkaat. Tämä hetkellä sataa erittäin rankasti. Nyt on rata-alueella alkanut sataa. huomaatte, täällä on alkanut sataa. Näyttää siltä, että sade olisi hellittämässä otettaan ja ehkä kohta puoli näemme jopa auringon. Kyvyys rata-alueella on heikentynyt aina mahdottomien ajolosuhteiden tasolle. Kuinkahan kauan toimitsijat mahtavat antaa tämän kisan jatkua vielä näin? Sade jatkuu näin rankkana, kilpailu varmasti keskeytetään. Olosuhteet alkavat muuttua hengenvaarallisiksi kuljettajille. Rubens Parikello Todellakin teki sen. Erinomaista, erinomaista ajamista. Nyt näyttää kyllä siltä, että Sade on voittanut tämän kaksintaistelun. Toimitsijat keskeyttävät kilpailun. Naiset liput heiluvat. Näyttää siltä, että Sade on pannut pisteen tälle kilpailulle. Pettymys kärkikuljettajien keskuudessa on varmasti suuri. Ja aurinko on alkanut jo pilkistää pilvien läpi. Aurinko on palannut sotkemaan tallien varikkokuvioita. Aurinko paistaa rata-alueella. Ajo-olosuhteet ja radan lämpötila muuttuvat koko ajan täydellisimmiksi. Kelja edessäpäin on sattunut kolaari, keltaisia lippuja heilutetaan, jotta ajajat hidastaisivat vauhtiaan. Keltaiset liput on otettu esiin, ja hänelle lankeaa rangaistus, joka on yhteensä 10 sekunnin odotusvarikolla. Ja hän tulee sisään kärsimään 10 sekunnin rangaistuksensa, hän ajaa omaan pilttuuseensa, ja talliväki laskee hänelle sekunnit. Muistakaa, että mekanikot eivät tällä välin saa koskea autoa millään tavoin. Muutoksia ja tankkausta ei voi tehdä tänä aikana. Frentseen on napannut paalupaikan. Oi voi, hän on juuttunut hiekkaan. Hän lähti pyörähdykseen huippuvauhdista, mutta onneksi hiekka hidasti menoa. Ja pyöräytti auton ympäri taas kerran. Taas pyörii. Ei turkanen, taas hän kiepsahti radalta. Hyvin tehty, jos hän pääsee pois tuolta sora-alueelta. Jäähdytys aukkojen on pakko olla aivan täynnä soraa tällä hetkellä. Ei hyvä, ei todellakaan. Toimitsijat näyttävät sinistä lippua kuljettajalle, jonka auto on vaarassa jäädä takaa lähestyvien nopeampien autojen tielle, esimerkiksi silloin, kun kuljettaja otetaan kierroksella kiinni. Kuljettajan, jolle näytetään sinistä lippua, täytyy päästää nopeammat autot ohitseen mahdollisimman pian. Trulli teki sen! Hän nappasi paalupäikän aikaan viimeisillä minuuteilla. Keltainen lippu määrää kuljettajat hidastamaan, koska radalla on edessäpäin jokin vaaratilanne. Usein keltaista näytetään kolarin jälkeen ja se varoittaa kuljettajaa siitä, että radalla voi olla romua tai öljyä tai että vaurioitunut auto voi olla esteenä. Ohittaminen on kiellettyä keltaisten lippujen aikana. Kuljettajalle näytetään mustaa lippua diskauksen merkiksi esimerkiksi, jos hän ei ole mennyt kärsimään stop-and-go-rangaistusta. Hänen täytyy ajaa heti varikolle, eikä hän voi enää jatkaa kilpailua. Ruutulippua heilutetaan tietenkin silloin, kun kuljettaja ylittää maalilinjan kilpailun lopussa ja se kertoo, että hän on voittanut kilpailun. Tämän jälkeen sitä näytetään muille kuljettajille, jotta he tietävät kilpailun päättyneen. Hänen viikonloppunsa on ollut suuri pettymys. Hän haluaa varmasti unohtaa tämän kilpailun. Ai... Eddie Irvine. Todellakin teki sen. Erinomaista. Erinomaista ajamista. Kyllä tietää, ettei hänellä ole mahdollisuuksia tämän kauden mestaruuteen, mutta sen ei pitäisi olla syy antaa periksi. Ei yritä ollenkaan. Mitä hän oikein pelleilee? Hänen odottaisi yrittävä vähän enemmän tuolla radalla. Tää siltä, että tuossa vaan ajellaan vihellellen. Ivan kuin hän tähtäisi nimenomaan jälkijoukkoon. Pitääs hyvä kymmenen? Todellista perään antamattomuutta. Kuljettajan takaa näkyy nousevan liekkejä. Hänen autonsa savuttaa. Burtti todellakin teki sen. Erinomaista, erinomaista ajamista. Hän on johdossa. Hän on ottanut johdon. Melbournein Albert Bankia kehutaan hienoksi kilpailupaikaksi. Rata kulkee järven ympäri ja kaupungin keskuspuiston läpi. Upousi Malesian rata on Formula 1-sirkuksen viimeisin tapahtumapaikka. Pitkät suorat ja tiukat mutkat pitävät kuljettajat varmasti varpaillaan. Interlakosin radan epätasainen ja pölyinen pinta rasittaa autoja ja kuljettajia. Formula 1-sirkus herää aina iloon täällä Imolassa, joka on kauden ensimmäinen kilpailu Euroopassa. Kilpailupäivänä paikalle ahtautui jopa 200 000 kiihkeä tifosofania. Katalonian radalla on useita pitkiä loivia kaarteita, jotka yhdessä kuluttavan pinnan kanssa rasittavat renkaita, mutta rata on silti monen kuljettajan ehdoton suosikki. Rata on huonompi versio vanhasta Österreih-ringistä, jonka paikalle se on rakennettu, mutta ympäristö on kaunis. Rata on tiukka, mutta kilpailu on aina jännittävä. Kapeat ja mutkaiset kadut hidastavat menoa, mutta monet kuljettajista tuntevat paikat kuin omat taskunsa, koska he asuvat täällä. Tila on hyvin vähän, joten kuljettajan pieninkin virhe voi olla kohtalokas. Rata sijaitsee saarella ja on sijainnistaan yksi parhaista Formula 1-radoista. Radassa on pitkiä nopeita suoria, joita seuraa sikaani, joten tämä on yksi jarruja eniten kuluttavista radoista. Upea suoritus Ralf Schumacherilta! Hän on tainnut imeä vaikutteet ajamisensa veljeltään. Neljäntenä lähtöruudukossa on, vaikka Nyrpukring on aiempaa huomattavasti lyhyempi ja turvallisempi rata, se huokuu yhä historiaa ja perinteitä. Tällä Pariisin ja Lyonin välissä sijaitsevalla radalla tapahtuu varmasti paljon. Radan pinta on hiljattain uusittu ja koska uusi pinta on liukas, kuljettajan keskittyminen ei saa herpaantua hetkeksikään nopeissa ja hitaissa mutkissa. Tämä on yksi Formula 1-kauden kohokohdista, sillä innokkaan kotiyleisön luoma tunnelma on uskomaton. Koska radalla on nopeita ja hitaita mutkia, oikeiden säätöjen löytäminen on erittäin vaikeaa. Hockenheimin rata on vähän kuin Tohtori Tsekyl ja Herra Haid. Sillä on kaksi erilaista luonnetta. Stadion alueella on hitaita ja tiukkoja mutkia, mutta pääosa radasta on nopeita sikaaneihin päättyviä suoria. Rata on mutkainen, pölyinen ja kapea. Koska ohittaminen on vaikea, hyvä lähtöruutu on äärimmäisen tärkeää. Tämä ihastuttava maantie polveilee ardenien maisemissa ja siinä on joitakin moottoriurheiluratojen vaatimimmista mutkista. Monza-radalla on muutamia hankalia sikaneja, mutta se on silti nopein Formula 1-rata. Jos Ferrari voittaa kotiradalla, katsojat villiintyvät varmasti. Ra Toivottavasti Prostin autot ovat tänä vuonna aiempaa kilpailukykyisempiä. Tämä on todellinen testi kuljettajille ja autoille. Kahdeksikon muoto ja vaikuttavat mutkat panevat kuljettajan taidot koetukselle. Montoya todellakin teki sen. Erinomaista, erinomaista ajamista. Hän on niin kaukana muun joukon takana, että maaliin pääseminenkin on saavutus. Hän on jäänyt kauas taakse, luulenpa, että hän ei pysty antamaan varteen otettavaa vastusta. Hänellä ei ole nyt mitään mahdollisuuksia. Hän saa kiittää onneaan, jos saa pisteitä. Hänenhän hän on pakko jäädä pian eläkkeelle. Tuohon tyyliin tulee ennemmin tai myöhemmin vahinkoja. Enhän en hänen keksi mitään sanottavaa hänen suorituksestaan. Yksinkertaisesti kammottavaa katseltavaa. Mitä hän kuvittelee tekevänsä? Mitä hän JJ sanoisi tuosta ajotyylistä? Oho! En kerta kaikkia voi katsoa tätä pidempään. Pitääkö hän yleensä lainkaan kiinni ohjauspyörästä? Hieno ajoa. Hän on suorastaan raivonut Benettonillaan. Hän, hän tulee kärsimään 10 sekunnin rangaistustaan. Kaartaa varikko suoralle. Hän on varmasti tulossa kärsimään Stop and Go rangaistustaan. Stop and Go rangaistus vaikuttaa kuljettajan aikaan tietenkin huomattavasti enemmän kuin noin 10 sekuntia. Varikko suoran nopeusrajoituksen takia kuljettaja menettää paljon enemmän aikaa. Hän todellakin käyttää jarrujaan tänään. Jarrut ovat varmasti jo hehkuvan kuumat. Ei ihme, että jarrulevyt hehkuvat. Niiden toimintalämpötila on noin 700 astetta. Formula 1-autojen jarrutusvoimat ovat tietenkin uskomattomia. Joe, ja upea ajoa todellakin. Jenson Button. On kyllä ottanut kaiken mahdollisen irti V10-moottoristaan. Fer McLaren. Williams. Benetton, Prostari, Odan, Aguar, Sauber, Arrows. Upea ajoa ranskalaiselta, teknisesti täydellistä. Minardi, Bar, Tifoosit villiintyvät aivan totaalisesti, kun heidän miehensä ohittaa pääkatsomon. Ja tifoosit huutavat kurkkusuorana kannustushuutoja joka kerta, kun kohtalokkaan punainen Ferrari suhahtaa ohi. Täällä kotimaassa on Saksassa on tuhat määrin uskollisia kannattajia, jotka kannustavat häntä joka käänteessä. Saksalaiset kannattajat seisovat vankkumattomasti Frentzenin takana täällä Saksan Grand Prixissä. Täällä kotimaassaan Saksassa nuori Nick Heidfeld on koko viikonlopun saanut paistatella yleisön kannustuksen kohteena. Hänen aikansa näytti hyvältä molemmilla väliaikapisteillä, mutta totta puhuen en uskonut hänen pystyvän nappaamaan paalupaikkaa. Brittiläisiä formulafaneja on pakkautunut joukoittain tänne Silverstoneen ja he aivan varmasti muistavat antaa suuren tukensa suosikeilleen. Battonille, Kuldaadille ja Övainille. Nämä vellovat brasilialaisjoukot tulevat totisesti antamaan äänekkään tukensa sille, että heidän suosikkinsa pari kello, onnistuisi voittamaan tämän Interlakosin osakilpailun. Kanadalaisi on saapunut joukoittain kannustamaan Vilnööviä heidän omaa miestään. Täällä Magnin kuurissa tämä pääasiassa ranskalaisista koostuva yleisö kiihkeästi odottaa voittoa joko Prostin tallille tai ranskalaisille kuljettajille. Näillä italialaisilla Formula-faneilla on useitakin maamiehiä taistelemassa kuljettajina tässä kilpailussa. Siitä huolimatta suuren osan kannattajien tuesta saa heidän kiihkeästi rakastamansa Ferrari-talli. Sanomattakin on selvää, että kaksinkertainen maailmamestari Suomen ja Laakso Mika Häkkinen tulee tekemään kaikkensa saavuttaakseen MM-titteli myös tänäkin vuonna. David Coulthard on saavuttanut useita Grand Prix-voittoja McLarenin ratissa, mutta olisiko tämä se vuosi, jolloin hänen onnistuisi saavuttaa myös maailmanmestaruus? Kaudella 2000 mihaa Suuma her otti väkisin MM-tittelin aivan Ron Denisin samaan McLaren-tallin nenän edestä. Häntä pidetään melko yleisesti koko Formula 1-sirkuksen parhaana kuljettajana, mutta onnistuuko hän tänä vuonna nappaamaan neljännen maailmanmestaruutensa? Kaudella 2000 lahjakas brasilialaiskuljettaja Pari Kello piteli kynttilää melko tiukasti vakanalla Ferrari-tallissa. Olisikohan tällä kaudella valmis nappaamaan oman paikkansa parasvaloissa tallitoveriltaan Mihan Suumaherilta? Heinz-Harald tuntuu viihtyvän hyvin Eddie Jordanin johtamassa tiimissä. Kun vielä auto paranee koko ajan, voidaan Heinz-Haraldilta odottaa tällä kaudella pistesijoja. Ja se oli siinä! Tuskinpa kukaan pystyy päihittämään tuota aikaa. Mahtavaa! Jarno Trulli lähtee tähän kauteen Heinz Harald Frenzen rinnalla Jordan tallissa. Formula 1 piireissä tästä nuoresta italianosta uskotaan tulevaisuudessa kasvavan todella suuri tähti. Hersyvällä huumorilla varustettu irlantilainen Eddie Irvine pääsi Ferrarilla voittojen makuun. Pystyykö hän samaan ajaessaan raivoisaa kissapetoa Jaguaria? Luciano Burti voidaan lukea tämän kauden debyyttikuljettajaksi, vaikkakin hän viime kaudella pääsi kokeilemaan tositoimia toimia Eddie Irvinein sairasloma sijaisena Itävallan Grand Prixissä. Ralf Schumacher jatkaa Frank Williamsin leivissä tällä kaudella. Hallitseva maailmamestarin pikkuveli tulee taistelemaan tosissaan johtaakseen Williams Tallin takaisin voittojen tielle. Juan Pablo Montoya maine on peräisin kartautojen puolelta. Tältä uudelta lupaavalta Formula 1 kuljettajalta on lupa odottaa tällä kaudella todella paljon. Giancarlo Fisichella jatkaa Benetton auton ruorissa. Onnistuuko hänen auttaa kokemuksellaan Jenson Battonia, joka on hänen uusin tallitoverinsa? Jenson Batton teki viime vuonna debyytti kaudellaan vaikutuksen koko Formula 1 seuraavaan maailmaan. Pystyykö tämä englantilaisnuorukainen panemaan tällä kaudella vieläkin paremmaksi ja nousemaan jopa palkintopallille? Saan Alesi on mittavan kokemuksensa vuoksi aina kova luu Formula 1 auto ratissa, varsinkin sadekelillä. Toivoa sopii, että Prostalli pystyy selvittämään autoja vaivanneen luotettavuusongelman, ja näin Alesi saisi alleen kilpailukykyisen menopelin. Matsakaanen kohdalla miinuspuolelle voidaan laskea kokemuksen puute. Kaudella 2000 tämä argentinalainen sai tottua startaamaan lähtöruudukon takimaisista paikoista. Kääntyykö hänen onnensa kaudella 2001? Entinen Formula 3000-mestari Nick Heidfeld joutui kaudella 2000 tyytymään takarivin sijoituksiin. Ehkäpä tällä kaudella hänen nimensä tulee tutumaksi lukuisille Formula 1-faneille ympäri maailman. Räikkönen. Todellakin teki sen. Erinomaista. Erinomaista ajamista. Kimi Räikkönen on aivan uusi tuttavuus Formula 1-yleisölle, vaikka me suomalaiset hänet tunnemmekin. Hänellä taitaa kyllä olla vähiten kokemusta, mitä muihin lähtöruudukossa oleviin kuljettajiin tulee, mutta taitoa pitäisi olla riittämiin. Toivokaa me kaikki yhdessä, että hän sopeutuu nopeasti Formula 1 ankaran kilpailun maailmaan. Entinen maailmamestari Jack Villeneuve on usein totuttu näkemään palkintopallilla. Tänä vuonna pitäisi barauton auton parannellun version siivittää hänet takaisin pistesijoituksiin. Vietettyä vuoden McLaren tallin testikuljettajana Oliver Panis on taas palannut tosi toimiin. Tänä vuonna hän kilpailee Greg Pollokin luotsaamassa Bartiimissa Jack Villeneuvin tallitoverina. Onnistuuko hänen huomisessa kilpailussa hyödyntää tämä loistava lähtöruutu? Hän on paalu paikalla, mutta eri asia on, onnistuuko hän pääsemään ensimmäisenä matkaan ja sitä kautta taistelemaan tämän osakilpailun voitosta. Hän lähtee paalupaikalta ja siitä pitäisi olla etua, kun autot tampaisevat ensimmäiseen mutkaan. Näissä aikaa joissa Suomen, mikä häkkinen on kiitänyt kuin siivet selässään. Mutta kutkuttavalla jännityksellä odotamme, onnistuuko hän säilyttämään samanlaisen vauhdin myös huomisessa kilpailussa. En voi uskoa silmiäni. Hän on ajanut upeasti koko session ajan ja nyt kaikki tuo raskas työ palkitaan. Nämä aikaa jo sujuvat David Goodhardilta todella mallikkaasti, mutta pystyykö hän pitämään yllä samaa huikea vauhtia huomenna itse kilpailussa? Mihal Suumahan on kyllä näissä aika jossa tehnyt todellisen miehen työn, mutta onnistuuko hän yhtä hyvin huomenna varsinaisessa kilpailussa? Aikaa jo sujui Rubens pari kellolta todella upeasti. Huomenna näemme jatkuuko vauhti samanlaisena varsinaisessa kilpailussa. Tämä oli mainioista Mainion aikaa jo esitys Frenchenilta, mutta onnistuuko hänen huomisessa kilpailussa pitää yllä samanlaista hurmiota? Tämä oli mainioista mainioin aikaa jo esitys Jarrot mutta onnistuuko hänen huomisessa kilpailussa pitää yllä samanlaista hurmiota? Ediö vai menestyy aikaa, jossa kerrassaan loistavasti, mutta huomenna on uusi päivä ja silloin saamme tietää, pystyykö hän yhtä huikeisiin suorituksiin itse kilpailussa. Kerrassa on mainioesitys Burtilta tässä aikaa jossa, mutta vasta huominen päivä näyttää mihin rahkeet riittävät varsinaisessa kilpailussa. Kerrassa on mainioesitys Ralf suumaherilta tässä aikaa jossa, mutta vasta huominen päivä näyttää mihin rahkeet riittävät varsinaisessa kilpailussa. Kerrassa on mainioesitys Juan Pablo tässä aikaa jossa mutta vasta huominen päivä näyttää, mihin rahkeet riittävät varsinaisessa kilpailussa. Kerrassa mainio esitys fisikellalta tässä aikaa jossa, mutta vasta huominen päivä näyttää, mihin rahkeet riittävät varsinaisessa kilpailussa. Upea ajoa! Verstappen on todellakin onnistunut nappaamaan paalupaikan johtavien kilpailijoiden nenän edestä. Tämä oli mainioista mainion aikaa jo esitys Jenson Battonilta, mutta onnistuuko hänen huomisessa kilpailussaan pitää yllä samanlaista hurmiota? Tämä oli loistava aika jo esitys Chan mutta vasta huominen päivä näyttää, onnistuuko hänen pitää yllä samaa vauhtia varsinaisessa kilpailussa. Kerrassa mainio esitys Matsakaanelta tässä aikaa jossa, mutta vasta huominen päivä näyttää, mihin rahkeet riittävät varsinaisessa kilpailussa. Aikaa, jot menivät Räikkösen osalta kerrata kaikkiaan hienosti. Toivottavasti hän onnistuu yhtä hyvin huomisessa kilpailussa. Verstappenin aikaa jo meni mainiosti, mutta huomenna nähdään, onnistuuko hänen pitää yllä samanlaista vauhtia itse kilpailussa. Aikaa jo sujui Vilnöviltä todella upeasti. Huomenna vasta näemme, jatkuuko vauhti samanlaisena varsinaisessa kilpailussa. Olivier Panis menestyy aikaa jossain kerrassaan loistavasti, mutta huomenna on uusi päivä ja silloin saamme tietää, yltääkö hän yhtä huikeisiin suorituksiin itse kilpailussa. Ensimmäisellä kolmanneksella hän on nopeampi. Alonso. Todellakin teki sen. Erinomaista, erinomaista ajamista. Viidentenä, hän on ollut hitaampi ensimmäisellä kolmanneksella. Toisella kolmanneksella hän on nopeampi. Jaa, näyttää siltä, että toinen kolmannes meni hitaammin. Hän on kirinyt selvästi viimeisen kolmannen sektorin aikana. Loistava suoritus! Viimeisellä kolmanneksella hän on jäänyt vauhdista epäpuhtaan ajon seurauksena. Viimeisellä kolmanneksella hän jäi vielä lisää ja näyttää siltä, että tämä kierros on hänen osaltaan pilalla. Tämä kierrosaika on aivan varmasti hänelle suuri pettymys. Palkintopalli kutsuu, jos hän onnistuu pysymään kolmannella sijalla. Hän on tällä hetkellä viidentenä. Jos hän pitää asemansa, hän saa vaivansa palkaksi kaksi pistettä. Tämä neljäs sija tietäisi hänelle kolmea pistettä. Ja siinähän menee. Nyt hänellä on kädet täynnä työtä kirjessään muita kiinni. Kuudes tila riittää varmistamaan hänelle pistesijan ja sitä kautta tämän viikonlopun vaivan näkö palkitaan. Hän on vihdoinkin päässyt takaisin radalle. Häneltä meni siinä tuhottomasti kallista aikaa. Hän ohittaa kierroksella toisen hitaamista autoista. Kärkipään kuskit ohittavat hänet kierroksella minä hetkenä hyvänsä. Ja jälleen hän siirtyy askeleen lähemmäksi maailmamestaruuspisteitä, joita hän tarvitsee. Jacques Villeneuve todellakin teki sen. Erinomaista, erinomaista ajamista. Hän siirtyy lähemmäksi kärkiryhmää. Jälleen hän parantaa sijoitustaan ja lähestyy kärkijoukkoa. Hän nousi jälleen yhden sijaan. No nyt kyllä näyttää siltä, että hän on menettänyt toisen eturenkaansa. Kilpailu hänen osaltaan taitaa olla ohitse. Hän saattaa juuri ja juuri kyetä ryömimään varikolle vaihtamaan rikkoutuneen siivekkeensä. Hänellä ei ole enää kiire minnekään. Ilman renkaita kilpa-autoilu on äärimmäisen vaikea, ellei peräti mahdotonta. Voi harmi, hänen kilpailunsa on ohi. Sen verran pahasti hänen autonsa on vahingoittunut. Tuolta on pitkä kävelymatka varikolle. Ikävä juttu. Tuo auto on poissa pelistä. Typerä ja erittäin kalliiksi osoittautunut virhe kuljettajalta. Näyttää siltä, että hänen autonsa suorastaan hajoaa käsiin. Luulenpa, että hänen menopelinsä leviää pitkin rataa. Panis, todellakin teki sen. Erinomaista, erinomaista ajamista. Hän on kärsinyt kyllä nyt vakavia vahinkoja ja näyttää siltä, että hänen autonsa hajoaa kirjaimellisesti palasiksi. Näyttää siltä, että hän on menettänyt etusiipensä. Ei voi olla totta, hänen etusiipensä on irronnut. Hänen etupyöränsä on irronnut. Toinen hänen etupyöristään on irronnut. Ohitetaan juuri kierroksella. Tuo auto kyllä hajoaa tuhannen päreiksi. Se ei voi kestää enää pitkää matkaa. Hänellä on autossa jotain isompaa hässäkkää. Enpä usko hänen sinittelevän enää kovinkaan pitkälle. Näyttää siltä, että häneltä on etusiipi jäänyt matkan varrelle. Häneltä irtosi takasiipi. Ja nyt katsomme valmistajien mestaruuspiste-taulukkoa. Auton etuosassa on etuosa saa pahoja vaurioita. Siitä irtosi etupyörä. Auton peräpää on kuin hävityksen jäliltä ja toinen takapyöräkin irtosi. Ja näin hän lähtee liikkeelle varikkoalueelta ensimmäistä kertaa näiden aikaajojen aikana. Ja noin hän syöksyy ulos varikkoalueelta ja avaa oman aikaa jo suorituksensa. Ulos tallista ja radalle. Siinä hän tulee ja aloittaa oman aikaa jo suorituksensa. Tervetuloa takaisin seuraamme ja kilpailun pariin lyhyen tauon jälkeen. Ja olemme jälleen mukana menossa, kun liitymme seuraamaan tätä jännitysnäytelmää. Tauon aikana ei tapahtunut mitään merkittävää, joten liittykäämme mukaan taistelun tiimelykseen. Ja nyt on aika siirtyä tarkastelemaan valmistajamestaruuspistetilannetta. Tervetuloa takaisin. No niin, tervetuloa takaisin ja nyt takaisin taistelutantereelle. Hän onnistui pelastamaan tuon tilanteen vallan mainiosti. Hän pelasti tilanteen kerrassaan upeasti, mutta nyt hänellä on melkoinen urakka edessään. Ja noin tuli 20 kierrosta täyteen. Ja siinä tuli 10 kierrosta täyteen. 30 kierrosta takana. Ja ajettujen kierrosten määrä on nyt 40. Mistä ja mestaruuspiste johdossa on? Kärkijoukko on juuri nyt ajanut 50 kierrosta päivän kilpailusta. Ja viimeinen kierros on nyt meneillään. Ja tämä on päivän kilpailun viimeinen kierros. Ero on vakiintunut ja tosiaankin näyttää siltä, että se on hieman kasvanut. Ja tähän mennessä keskeyttäneitä ovat. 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 ovat. San ensimmäisenä valmistajan taulukossa on. Lopu. Ja. Ja. ja lopu. Ja tämän Vilstraalian upean osakilpailun jälkeen kilpailun lopulliset tulokset ovat seuraavanlaiset. Lopulliset kisatulokset täältä Interlakosin radalta Brasiliasta ovat seuraavat. Olemme olleet mukana seuraamassa varsin mielenkiintoista Kanadan MM-osakilpailua. Ja nyt saamme nähdä kilpailun viralliset lopputulokset. Marinon mahtavan Grand Prixin jälkeen kilpailun lopulliset sijoitukset ovat seuraavanlaiset. Ja hallitsee valmistajan mestaruuspiste tilastoa. Kuuliset kisatulokset Katalonian osakilpailun jälkeen. Itävallan A1-radalla käydyn kilpailun viralliset lopputulokset ovat seuraavanlaiset. Olemme miltein kauden puolivälissä ja Magnikurin osakilpailun tulokset ovat seuraavanlaiset. Kaistaanpa tämän päivän kilpailutuloksia täältä Nürburgringiltä, ja ne kuuluvat seuraavasti. Miten upea viikonloppu onkaan ollut täällä Silvestonin radalla ja miten mahtavaa kilpailu. Kisan lopulliset tulokset ovat seuraavanlaiset. Ja nyt on aika käydä läpi täällä Hungaroringin radalla ajetun kilpailun viralliset lopputulokset. Ja nyt on aika käydä läpi täällä Spaan radalla ajetun kilpailun viralliset lopputulokset. Italian Grand Prix oli jälleen kerran upea ja kuten aina ennenkin, Ferrarin tutut tunnusvärit ovat peittäneet tämän rata-alueen täysin tämän viikonlopun aikana ja tunnelma on ollut suorastaan sähköinen. Vilkastaanpa lopuksi vielä kilpailun virallisia lopputuloksia. Täytyy sanoa, että jälleen kerran täällä erittäin nopealla Hockenheimin radalla ajettu Saksan Grand Prix oli todella jännittävä ja mielenkiintoinen tapahtuma. Ja nyt on aika käydä läpi kilpailun viralliset lopputulokset. Johdossa valmistajan mestaruuspisteissä on... En ole täysin varma, mitä on meneillään, mutta se on varmaa, ettei tänään ole häkkisen päivä. En ole täysin varma, mitä on meneillään, mutta se on varmaa, ettei tänään ole Kulhaadin cool päivä. En ole täysin varma, mitä on meneillään, mutta se on varmaa, ettei tänään ole Mihail Suumaherin päivä. En ole täysin varma, mitä on meneillään, mutta se on varmaa, ettei tänään ole pari kellon päivä. En ole täysin varma, mitä on meneillään, mutta se on varmaa, ettei tänään ole Frentseenin päivä. En ole täysin varma, mitä on meneillään, mutta se on varmaa, ettei tänään ole Trullin päivä. En ole täysin varma, mitä on meneillään, mutta se on varmaa, ettei tänään ole Övainin päivä päivä. En ole, en ole. Ja siirtyy johtamaan valmistajan mestaruuspistetilastoa. Ja viidennessä ruudussa meillä on. En ole täysin varma, mitä on meneillään, mutta se on varmaa, ettei tänään ole fysikellan päivä. Täysin varma, mitä on meneillään, mutta se on varmaa, ettei tänään ole battonin päivä. En ole täysin varma, mitä on meneillään, mutta se on varmaa, ettei tänään ole Verstappenin päivä. En ole täysin varma, mitä on meneillään, mutta se on varmaa, ettei tänään ole vilnövin päivä. Toisena valmistajien mestaruuspisteessä on, toisena valmistajien mestaruuspisteessä on, toisella sijalla on, on toisella sijalla. Siirtyy pykälän ylemmäksi eli toiseksi. Talli putoaa pisteessä toiseksi. Kolmannella sijalla on kolmannella sijalla. Talli siirtyy kolmanneksi. Talli putoaa kolmannelle sijalle. Kolmannessa rivissä viidennellä paikalla on, nou neljännellä sijalla on, on neljäntenä. Putoaa neljännelle sijalle. Viidentenä on viidentenä. Viidentenä valmistajan mestaruuspiste taulukossa on. Putoaa viidennelle sijalle. Nousee neljännelle sijalle. Nousee viidennelle sijalle. Ja viides sija kuuluu ajajalle nimeltä. Ja paalupaikalla on. Ja hän... Miha ja kuudennessa ruudussa on... Nick. No! Ja hän... Ra Hain Eddie Irvine. Tän auton kanssa on tapahtunut jonkinlainen kontakti. No niin, menipä leveäksi tuossa. Hän ei pystynyt pitämään autoa ajolinjalla. Hän saa maksaa tuosta virheestä vielä kalliisti. Tönäisen häkkisen McLarenia. David Goldhard. Tän auton kanssa on tapahtunut jonkinlainen kontakti. Al Schumacher. Tän auton on tapahtunut jonkinlainen kontakti. Kuudennelta sieltä starttaa... En autossa kosket juuri kevyesti parikelon Ferraria. Charles Frenzen. Hänen auton kanssa tapahtunut jonkinlainen kontakti. Erno Trulli. Sen auton kanssa tapahtunut jonkinlainen kontakti. Rytti. Sen auton kanssa tapahtunut jonkinlainen kontakti. Alf Schumacher. Sen auton kanssa tapahtunut jonkinlainen kontakti. On Toija. Hänen auton kanssa tapahtunut jonkinlainen kontakti. Carlo Fisichella. Sen auton kanssa tapahtunut jonkinlainen kontakti. Son Button. Sen auton kanssa tapahtunut jonkinlainen kontakti. Hän alesi. Hänen auton kanssa tapahtunut jonkinlainen kontakti. On matsagaane. Tein auto saa osumaan takapäin. Kuudennen paikan lähtöruudukossa on varannut itselleen Heidfeld. Tein auton kanssa tapahtunut jonkinlainen kontakti. Hän osui kevyesti Räikkönen. sen autoon. Bernoldi. Sen auton kanssa tapahtunut jonkinlainen kontakti. Jos Verstappen. Tein auton kanssa tapahtunut jonkinlainen kontakti. Alonso. Ei olisi voinut tehdä mitään estääkseen kosketuksen. Hän Jack Villeneuve. Tein auton kanssa tapahtunut jonkinlainen kontakti. Panis. Tein auton kanssa tapahtunut jonkinlainen kontakti. Hän ampaisee kärsimättömästi varikolta takaisin radalle. Hän saa lähtöluvan ja jatkaa kilpailua. On kuudennella paikalla lähtöruudukossa. Ja nyt hän pääsee jatkamaan matkaansa. Kuinka monta sijaa hän mahtoi menettää? Hän tuskin maltaa odottaa takaisin radalle pääsyään. Tuo rangaistus saattoi maksaa hänelle monta arvokasta maailmestaruuspistettä. Kun lasketaan aika, joka kuljettajalta menee varikolle saapumiseen, lisätään siihen 10 sekuntia ja otetaan huomioon vielä varikolta poistuminen. Huomaamme, että kuskelta menee itse asiassa 25 sekuntia hukkaan varikkokäynnin aikana. Kun hän kärsii varikkorangaistustaan, tallin työntekijät eivät saa koskea autoon. Pysähtyy merkin kohdalla ja odottaa 10 sekuntia lupaa jatkaa. On varmasti erittäin turhauttavaa istua varikolla odottamassa ja tietää koko ajan, että radalle palattuaan joutuu kirimään sen kaiken takaisin. Ny on seitsemännessä ruudussa. Va älä kap. Hän, Hän on varikolla. Siirtyi varikkosuoralle melko innottoman oloisesti ja varmaan menetti siinä pari sekuntia. Hän tuli varikolle melko hitaasti. Hän on varovainen, jotta ei ylittäisi varikkoalueen nopeusrajoitusta ja saisi kymmenen sekunnin stop go-rangaistusta. Menetti arvokasta aikaa olemalla turhan varovainen. Ja seitsemännellä sijalla on... Nyt tullaan varikolle. No niin, seurataanpa kuinka nopeasti mekaanikot suoriutuvat tehtävistään. Vanhat renkaat pois ja uudet tilalle polttoaineet, kun suukappale on nostettu pois ja heti kun tikkarimies on tyytyväinen, hän lähettää kuskin takaisin radalle. Tämä talli on käyttänyt paljon aikaa varikkokäyntien harjoitteluun ja se kyllä näkyy. Tää nyt hyvä mies, tee noin! Ai ei! Pas poikaa! Kyllä! Ei! Tämä ei ole totta. Löytyy rivistä neljä ja on lähtöruudussa seitsemän. Nyt voin sanoa, että olen nähnyt kaiken. Hänen pitäisi kyllä kytkeä ensin virta nuppinsa, ennen kuin koskee vaihdekeppiin. Yes! Ei, ei, ei. Viimeinen mutka on käsillä. Mika Häkkinen, David Kulthard, Mihal Schumacher, Rubens Parikello, Heinz Harald Frentzen. Seitsemäntenä. Jarno Trulli, Eddie Irvine, Burtti, Ralf Schumacher. Montoya, Giancarlo Fisichella, Jenson Button, Jean Alesi, Gaston Mazzagane, Nick Heidfeld. Kahdeksannesta ruudusta löytyy Räikkönen, Bernoldi, Jos Verstappen, Alonso, Minardi, Jacques Villeneuve, Panis. Hetkinen, katsotaanpa, mitä nyt? Kahdeksannessa ruudussa on, paalupaikalla meillä on tänään. Oho, hetkinen, vaan mitä nyt? Kasvain. Itse asiassa, Matti, Luulepa, Matti, että olet käsittänyt asian aivan väärin. Jos saan puuttua asiaan tässä välissä Matti, niin... Anteeksi keskeytys Matti, mutta tapahtumat ovat saaneet juuri uusia käänteitä. Mika Häkkinen tulee varikkokäynnille. Ja nyt näette, että Scotti kulthana ja sisään varikko suoran sisäänkäynnistä. Starttaa kahdeksantena. Ja siinä on Sumin Ferrari. Mihal Schumacher tulee sisään. Pari kello tulee varikkokäynnille. Frenzeen ajaa varikolle. Jarno Trulli tulee varikkokäynnille. Ja Övain tulee varikolle. Kyllä, Burtti tulee sisään ja toivoo varmasti kaiken sujuvan täydellisesti. Ralf Schumacher tulee varikkokäynnille. Montoya tulee varikkokäynnille. Giancarlo Fisichella tulee varikkokäynnille. Jenson Button tulee varikkokäynnille. Kahdeksannella sijalla on... Jean Alesi tulee varikkokäynnille. Gaston Mazzagane tulee varikkokäynnille. Nick Heidfeld. Varikolla. Toivottavasti kaikki menee hyvin. Räikkönen. Tulee varikkokäynnille. Bernoldi. Tulee varikkokäynnille. Jos Verstappen. Tulee varikkokäynnille. Alonso. Tulee sisään varikolle. Pani. Jacques Villeneuve. Tulee varikkokäynnille. Tuo viidennestä rivistä löytyy. Tuo. Tallis. Tulee varikkokäynnille. Hän on. Hän tekee. Kyllä. on lähtöjärjestyksessä yhdeksäs. Hän tulee kauhean ja hän tekee ensimmäisen varikkopysäydyksensä. Tulee toiselle varikkokäynnilleen. tulee nyt kolmannelle varikkokäynnilleen. Jää nähtäväksi, onko kolmen pysäydyksen taktiikka omiaan tähän kilpailuun. Mutta todellinen pettymys kuljettajalle, sillä hän on ajanut erittäin hyvin tänä viikonloppuna ja kisassa hänen kierrosaikansa ovat olleet tähän mennessä vaikuttavia. Yhdeksäntenä. ole pärjännyt kilpailussa erityisen hyviä sanoisinkin, että tämä ongelma kuvastaa hänen koko kisaa viikonloppuaan. Oli kyllä mekanikolta hirvittävä huonolaatuinen suoritus varikkokäynniksi. Ja tuskin on tyytyväinen tuohon varikkokäyntiin. Pistuttavan ala-arvoista varikkotyöskentelyä. Mekanikot suorastaan matelivat auton ympärillä ja näytti, kun tallin sisällä ei olisi minkäänlaista yhteispeliä. Kyllä, mekaniikot sietäisivät saada kunnon puhuttelu. Vaikutti siltä, kun värikkokäyntijärjestyksessä olisi ollut jotain epäselvää. Renkaat oli laitettu valmiiksi, ja mekaanikkojen kasvolta saattoi nähdä, etteivät he uskoneet kuljettajan tulevan vielä sisään rutiinipysädykseen. Kukakohan mahtaa ottaa vastuun tästäkin sillisalaatista? Tullut sisään, ja kuten huomaatte, tallin mekaanikat eivät ole millään lailla valmiita. Voi ei! Hän rikkoi varikkoalueen nopeusrajoitusta. Tuomarit antavat aivan varmasti 10 sekunnin stoppenkoon rangaistuksen tuosta hyvästä. Ja siinä mentiin liian lujaa varikkoalueella. Hän tulee saamaan tuosta stoppenkoon rangaistuksen. Hän tulee varikolle, ainakin auton korissa näyttäisi olevan jotain vaurioita. Kun hän sieltä nyt ajaa sisään varikolle, näyttää siltä, että tallin edustalla valmistaudutaan vaihtamaan kuivankelin renkaat sadekelin renkaiden tilalle. Ja siellä näkyy yhdeksännessä ruudussa. Hän tulee sisään, ja tiimi on jo valmiina vaihtamaan kuivan renkaat hänen allensa. Hän näyttää kärsivän pahoista vaihdeongelmista ja hän ajaakin varikolle. Enpä tiedä, pystyvätkö mekanikot tekemään paljonkaan hänen hyväkseen näin lyhyellä ajalla. Tämä saattaa hyvinkin olla hänen kilpailunsa päätepiste. Talli on valmiina vaihtamaan hänelle kuivankelin renkaat. Ja hän tulee sisään. Mielestäni olisi jo aika vaihtaa renkaat takaisin kuivankelirenkaiksi. Vaikuttaisi siltä, että talli on valinnut kuivankelirenkaat, renkaat, mutta enpä ole varma, että se on paras ratkaisu. Sääolosuhteet ovat olleet koko iltapäivän aikana huononlaiset ja luulenpa, että sadekin antaa vielä kuulua itsestään. Kyllä, tämä varikkopysähdys ei selvästikään ole ennalta sovittu. Varikolla ei näy yhtään mekanikkoa valmiina suorittamaan rutiinipysähdystä. Jää nähtäväksi, Pääseekö hän takaisin kisaan mukava, onko kyseessä suuremman luokan ongelma? Onpa hirveä töppäys mekaanikolta. Kuten huomaatte, kaikki renkaat eivät ole valmiina vaihtoa varten. Tämä pysähdys tulee maksamaan paljon kallisarvoista aikaa. En tiedä, oliko renkaiden vaihdossa jotain ongelmaa vai oliko polttoaineletkossa jokin vika, mutta tuollaisiin virheisiin ei ole pysähdyksissä varaa. Hän menetti kallisarvoisia sekunteja, joten hänen täytyy ylittää itsensä, jos hän haluaa vielä kisaan mukaan. Loistava varikkokäynti! upea suoritus mekanikoilta. Fantastista varikkotyöskentelyä Ron Dennisin pojilta. Todellakin, se oli nopea pysähdys. Ja kymmenellä paikalla on kiihkottoma vakaa ja varma suoritus. Varsin ripeä toimintaa Ferrari mekanikoilta. Mahtava varikkopysähdys suoritus Jordan tallilta. Ja Jaguar tiimi hoitaa varikkopysähdyksen uskomattoman nopeasti. Suuremoinen varikkopysähdys Williams tallilla. Erittäin nopea varikkokäynti Benetton tallin pojilta. Loistavaa työtä. Totta, Ensiluokkana esitys Prostalin varikkohenkilökunnalta. Saubertallin taidokasta varikkotyöskentelyä. Upea suoritus. Mahtava varikkopisäydys Arostallilta. Todella hyvä aika. Erinomaista. Minarditallilta varikkokäynti onnistui todella nopeasti. Loistava varikkopisäydys Bartallilta. On varannut itselleen kymmenennen ruudun. Hän tulee sisään ja uskonpa tallin valitsevan sadekkelin renkaat hänen alleen. Tämän varikkopisäydyksen aikana hänelle on vaihdettava sadekkelin renkaat. Sääolosuhteet huononevat koko ajan, Joten en näe mitään järkevää syytä valita kuivan kelin renkaita. Ja sadekkelin renkaat kaivetaan esille! Hän pysäytti auton juuri siihen, mihin varikkotiimi toivoikin. Meni vähän pitkäksi! Hän pysäytti autonsa täsmälleen siihen kohtaan, johon mekanikot halusivatkin hänen pysähtyvän. No tuo näytti kyllä hieman sekavalta touhulta. Mielestäni hänen on harjoiteltava varikkokäyntiä vielä hieman lisää. Tuo oli täydellistä työtä sentin tarkkuudella. Hänen on kuitenkin vielä varottava, ettei auton moottori pääse sammumaan. Voi ei, mekaanikkojen oli siirryttävä, koska hän ajoi varikolle liian huolimattomasti. Varikkokäynti maksoi hänelle yhden sijaan. Kymmenentänä. Tuon varikkokäynnin aikana hän putosi aivan jouko hännille. Kilpailun ykkönen tulee nyt varikolle. Pystyykö hän säilyttämään paikkansa vielä tämän jälkeenkin? Ja hän tulee varikolle ollessaan kilpailussa viidentenä ja hän tulee varikolle ollessaan kilpailussa toisena. Ja kymmenennellä sijalla meillä on, ja lähtöruudukon kärkipaikalta starttaa, ja hän tulee varikolle ollessaan kilpailussa kolmantena, ja hän tulee varikolle ollessaan kilpailussa neljäntenä, hän tulee varikolle ollessaan kilpailussa kuudentena, ja hän tulee varikolle ollessaan kilpailussa seitsemäntenä, hän tulee varikolle ollessaan kilpailussa kahdeksantena, hän tulee varikolle ollessaan kilpailussa yhdeksäntenä. Hän tulee varikolle, ollessaan kilpailussa kymmenentenä. Kyllä, kierrosajat ovat selvästikin kärsineet paljon tästä rankkasateesta, jolle ei loppua näy, kuten hyvin voitte itse todeta. Kyllä, kuljettajilla on ollut todellisia ongelmia tänään tällä sateisen liukkaalla radalla. Hän on tehnyt muutamia turhia typeriä virheitä tällä kierroksella. Hänen kannattaisi todella rauhoittua hieman. Yhdentenä toista. Jos hän jatkaa näin, niin hän ei välttämättä kestä aikaajojen loppuun. Hänen todella täytyisi ottaa hieman rauhallisemmin näin aikaisessa vaiheessa aikaajoa. Häkkisen täytyisi ottaa hieman rauhallisemmin. Hän tekee liian monia virheitä tällä hetkellä. Kulthardin täytyisi ottaa hieman rauhallisemmin. Hän tekee liian monia virheitä tällä hetkellä. Mihal Suumaheri täytyisi ottaa hieman rauhallisemmin. Hän tekee liian monia virheitä tällä hetkellä. Pari kellon täytyisi ottaa hieman rauhallisemmin. Hän tekee liian monia virheitä tällä hetkellä. Frenzenin täytyisi ottaa hieman rauhallisemmin. Hän tekee liian monia virheitä tällä hetkellä. Trullin täytyisi ottaa hieman rauhallisemmin. Hän tekee liian monia virheitä tällä hetkellä. Eevainin täytyisi ottaa hieman rauhallisemmin. Hän tekee liian monia monia virheitä tällä hetkellä. Burtti, niin täytyisi ottaa hieman rauhallisemmin. Hän tekee liian monia virheitä tällä hetkellä. 11 ruudussa on Ralf Schumacher. Niin täytyisi ottaa hieman rauhallisemmin. Hän tekee liian monia virheitä tällä hetkellä. Montoya. Niin täytyisi ottaa hieman rauhallisemmin. Hän tekee liian monia virheitä tällä hetkellä. Fisikelan täytyisi ottaa hieman rauhallisemmin. Hän tekee liian monia virheitä tällä hetkellä. Janson Button. Niin täytyisi ottaa hieman rauhallisemmin. Hän tekee liian monia virheitä tällä hetkellä. Alesin täytyisi ottaa hieman rauhallisemmin. Hän tekee liian monia virheitä tällä hetkellä. Matsakaane! Tin täytyisi ottaa hieman rauhallisemmin. Hän tekee liian monia virheitä tällä hetkellä. Nick Heidfeld. Tin täytyisi ottaa hieman rauhallisemmin. Hän tekee liian monia virheitä tällä hetkellä. Tin täytyisi ottaa hieman rauhallisemmin. Hän tekee liian monia virheitä tällä hetkellä. Räikkönen. Tin täytyisi ottaa hieman rauhallisemmin. Hän tekee liian monia virheitä tällä hetkellä. Bernoldi –– täytyisi ottaa hieman rauhallisemmin sillä hän tekee liian monia virheitä tällä hetkellä. Verstappeni täytyisi ottaa hieman rauhallisemmin sillä hän tekee liian monia virheitä tällä hetkellä. Löytyy paikalta numero 11! Alonso – täytyisi ottaa hieman rauhallisemmin hän tekee liian monia virheitä tällä hetkellä. No- Will täytyisi ottaa hieman rauhallisemmin hän tekee liian monia virheitä tällä hetkellä. Panis. Niin Pani täytyisi ottaa hieman rauhallisemmin. Hän tekee liian monia virheitä tällä hetkellä. Kyllä, saimme nähdä kunnon kilpailua kierrosaikojen lyhentäessä aikajojen loppua kohde. Matti! Kuljettajat näyttävät pistäneet kaikkensa peliin jo heti aikajojen alussa. Ja ruutulippu heilahtaa tämänkertaisen aikajojen loppumisen merkiksi. Ja se oli siinä. Tämänpäiväinen aikajo on ohi. Ja McLarenit ovat jälleen kerran kärjessä aikajojen jälkeen. Ferrarit ovat ottaneet oman paikkansa lähtöruudukossa ensimmäisenä ja toisena. Ja yhden toista paikalla on. Jordan autot ovat peräkkäin lähtöruudukossa ensimmäisenä ja toisena. Aikajojen jälkeen tilanne on tämä. Molemmat Jaguaratot lähtöruudukon ensimmäisenä. Williams Tallille ensimmäinen ja toinen paikka lähtöruudukossa aikaajojen jälkeen. Molemmat Benetton autot lähtevät eturivistä. Tätä, tätä. Miha! Varautot ovat ensimmäisenä lähtöruudukossa. Tätä aikajoa on vielä noin 10 minuuttia jäljellä. Kahdentena toista. Tätä aikajoa on noin 40 minuuttia jäljellä. Tätä aikajoa on noin 45 minuuttia jäljellä. Tätä aikajoa on vielä noin 20 minuuttia jäljellä. Aikajoa on vielä noin 30 minuuttia jäljellä. Taas upea startti Mika Häkkisen tapaan. Upea startti. David Kultsaan ja nopeat refleksit. Hän oli ensimmäisenä matkassa. heriltä odotetun loistava lähtö. Rubens pari kello saa upean lähdön. Heinz Harald Frentzen saa loistava lähdön. Hän oli varmasti ensimmäisenä liikkeellä. Ja kahdentena toista meillä on... Jarno Trullilta hieno startti. Upea startti Edi Övainilta. Taas loistava startit Burti. Hän on koko talven harjoitellut ja hienot starttejaan ja nyt tuo kova uurastus maksaa itsensä takaisin. Ja Ralf Schumacher tekee loistava startin. Montoya. Tuo suoriutuu erinomaisesti matkaan valojen sammuessa. Giancarlo Fisichella. La upea startti. Jenson Button. La upea startti. Jean Alesilta erinomainen lähtö. Upea startti Matsagane. Hänen prostautonsa syöksästi liikkeelle kuin samppaniapullon korkki. Heidfeld. Tämä tota mahtava alukurysäys! Suomalaisen refleksit toimivat tällä kertaa salaman nopeasti. 12 ruudusta starttaa tällä kertaa. Ja Räikkönen. Saa loistavan lähdön. Bernoldi saa loistavan lähdön. Erinomainen startti jos Verstappen, että hän todellakin on lentävä hollantilainen. Alonso! Tulee olemaan hyvin tyytyväinen omaan starttiinsa. Todella nopea vastaus valojen sammumiselle. Kyllä, Jack Villeneuve saa erinomaisen lähdön. Panis. Saa mainion lähdön. Kyllä, hän lähti liikkeelle liian aikaisin. Taidat olla oikeassa. Pakollinen varikkopysähdysrangaistus lankeaa hänelle varmasti seuraavien kierrosten aikana. Kauhistuttava virhe! Hän saa varmasti pakollisen varikkopisarisrangaistuksen. Äskeisestä varaslähdöstä joutuu siis pian tekemään ylimääräisen varikkokäynnin. On 12 lähtöruudussa. Totta, mutta mielestäni se oli liiankin nopea. Tarvitsee odottaa, mitä mieltä tuomarit ovat, mutta minun mielestäni se oli varaslähtö. Kuinka? Polt Tällä. Pau. Uusi. Kyllä. Rivissä seitsemän on. Melkoinen määrä polttoainetta menee siinä tankkiin. Tietenkin se myös lisää arvokkaita sekuntia varikokäynti, joten tallin on laskettava erittäin tarkkaan paljonko polttoainetta he todellisuudessa tarvitsevat. Kuinka paljon bensaa he oikein tankkaavat? Toinen letku laitetaan tankkiin. Letku painaa yli 40 kiloa ja syytää polttoainetta 12 litran sekuntivauhdilla. kun suutin osa on melkoisen raskas. Siksi tarvitaankin kaksi miestä pitämäistä paikoillaan tankkauksen aikana. Kuinka paljon polttoainetta he oikein aikovat tankata? Tämä on vaihe, jossa tallien erilaiset taktiikkakuviat astuvat ratkaisijan osaan. Mitäpä sitä polttoainetta meneekin nyt paljon? Tällä kertaa ei polttoainetta tankattu kovin paljon. Tällä kertaa ei kovinkaan paljon menovettä tankkiin. Hän saattaa vielä joutua tulemaan varikoleinen kilpailun loppua. Purjoitunut siiveke irrotetaan on seitsemännessä rivissä. Ja toisena starttaa. Hän nokkakupu irrotetaan. Si siis siiveke laitetaan paikalleen. Ja siinä uusi nokkakupu. Kaikki neljä rengasta on nyt irrotettu ja sieltä tulevat uudet renkaat. Kaikki renkaat uusiksi, kiitos. Neljä uutta rengasta. Ja uudet renkaat laitetaan paikoilleen. Vanhat pois ja uudet alle. Hän on ajoittanut tämän renkaiden erinomaisesti. Vanhat renkaat olivat juuri alkaneet mennä rakoille. Hän tulee hyötymään sadekeli rengasvalinnastaan valtavasti näissä koko ajan heikentyvissä olosuhteissa. No niin, uusi uudettujen sliksien setti auttaa tekemään hyviä kierrosaikoja. On kolmantena toista. Ja hän lähtee matkaan uudet renkaat allaan. Hänen ajon saa tämä kilpailuosalta ohitse. Ja se oli hänen kisansa loppu. Hänellä näyttää olevan teknisiä ongelmia. Tur Turvauto on tullut radalle ja kaikki ajajat vähentävät nopeutta kerääntyen jonon muodostelmaan sen taakse. Turvauto antaa ratavalvojille lisää aikaa korjata radalta pois kaikki ylimääräiset esteet. Kun turvaauton valot sammuvat, se poistuu radalta ja kisa pääsee jälleen jatkumaan. Onneksi he toivat radalle turvaauton, eivätkä keskeyttäneet kilpailua. On kolmantena toista. Aivan, en ole nähnyt noin pahaa kolaria pitkään aikaan. Toivottavasti kaikki osapuolet ovat kunnossa. Se oli todella pahan näköinen onnettomuus. Kuten huomaatte, valvojat ovat nopeasti radalla tarkistamassa, että kaikki ovat kunnossa. Kyllä kuljettajat nousivat autoistaan ja tulemme varmasti näkemään turva-autoradalla ihan näillä minuuteilla. Kyllä, jos hän pystyy pitämään moottorinsa käynnissä, hänellä on mahdollisuus päästä varikolle asti. En vaan oikein usko, että mekaanikot voivat tehdä paljoakaan hänen hyväkseen. Hänen toiveensa on hyvästä sijoituksesta taitavat olla turhia. Mika Häkkinen osuu reunavalliin, Törmäys oli sen verran loja, että toivotaan hänen olevan kunnossa. David Kulthard osuu reunavalliin. Törmäys oli sen verran loja, että toivotaan hänen olevan kunnossa. Mihail Schumacher osuu reunavalliin. Törmäys oli sen verran loja, että toivotaan hänellä olevan kunnossa. Ja pari kokee ikävän näköisen törmäyksen Ferrarillaan. Heinz Harald Frentseen osuu reunavalliin. Törmäys oli sen verran loja, että toivotaan hänellä olevan kunnossa. Jarno rulli ei voi tehdä mitään välttääkseen kauhistuttavan törmäyksen valliin. 14 ruutuja. Ja se on Eddie Irvine. Hän ei olisi voinut tehdä mitään välttääkseen törmäyksen. Toivottavasti hän on kuitenkin kunnossa. Murti! Osuu reunavalliin. Törmäys oli sen verran loja, että toivotaan hänen olevan kunnossa. Ja näyttää siltä, että Ralf on poissa pelistä. Montoya. Osuu reunavalliin. Törmäys oli sen verran loja, että toivotaan hänen olevan kunnossa. Giancarlo Fisichella osuu reunavalliin. Törmäys oli sen verran loja, että toivotaan hänen olevan kunnossa. Jenson Button osuu reunavalliin. Törmäys oli sen verran loja, että toivotaan hänen olevan kunnossa. Jean Alesi osuu reunavalliin. Törmäys oli sen verran loja, että toivotaan hänen olevan kunnossa. Kaston Matsagane osuu reunavalliin. Törmäys oli sen verran loja, että toivotaan hänen olevan kunnossa. Heidfeld! Peli on pelattu. Voi voi! Suomalainen lähtee täältä pettyneenä miehenä. Räikkönen! osuu reunavalliin. Törmäys oli sen verran loja, että toivotaan hänen olevan kunnossa. 14 lähtöruutu. Bernoldi. Osuu reunavalliin. Törmäys oli sen verran loja, että toivotaan hänen olevan kunnossa. Jos Verstappen. Osuu reunavalliin. Törmäys oli sen verran loja, että toivotaan hänen olevan kunnossa. Alonso. Osuu reunavalliin. Törmäys oli sen verran loja, että toivotaan hänen olevan kunnossa. Japanis osuu reunavalliin. Törmäys oli sen verran loja, että toivotaan hänen olevan kunnossa. Jack Villeneuve osuu reunavalliin. Törmäys oli sen verran loja, että toivotaan hänen olevan kunnossa. Pelk. Kyllä. Vain. Ja näyt neljäntenä toista starttaa. Olet. Oli. näyttää siltä, että hänellä on rengas rikki. Hänen täytyy nyt ehdottomasti hidastaa vauhtiaan ja toivoa, että rengas kestää varikolle asti, muutoin auton runko saattaa vahingoittua. Jos hän selviää varikolle, niin käynnin pitäisi olla rutiini pysähdys Tää siltä, että hänellä on rengas rikki. Hän yrittää taistella tietää varikolle, mutta hänen pitäisi kyllä pitää nopeus alhaisena, ettei rengas repeydy enää enempää. Siitä olisi vahinko auton korille. Hän näyttää kyllä pystyvän pitämään autonsa ihan kiitettävästi hallinnassaan. Taivan oikeassa. Rengas on melkein reakaleena ja auto miltei vanteen varassa. Hänen kisansa taitaa olla tällä kertaa ohi, sillä rengasrikko on jo varmasti aiheuttanut pahoja vahinkoja hänen autolleen. Va todellakin ikävän näköinen onnettomuus. Hänelle sattui varmaan rengasrikko juuri huippunopeuksissa ajaessaan. En usko, että kukaan olisi pystynyt pitämään autoa hanskassa tuossa tilanteessa. Toivottavasti kaikki on kunnossa. Vähän lisää polttoainetta tällä kertaa. Käpikä tankkaus. On 14 ruudussa. Voi ei, hän sammutti moottorin. Se meni niin, että viuhahti. Hän tuli varikolle ja hyvä, että ehti edes pysähtyä ennen kuin jatkoi jo matkaansa. Kaikki työ meni hukkaan yhden huolimattoman hetken takia. Ja taas mennään. Uusissa Formula 1-autoissa käytetään siivekkeitä maa-efektin luomiseksi. Ne toimivat samaan tapaan kuin lentokoneen siivet, mutta nosteen sijasta siivekkeiden muotoilu painaa itse asiassa autot radanpintaa vasten ja antaa niille huomattavasti paremman pidon. Formula 1-autojen hiilikuitulevyjarrut pystyvät hidastamaan niiden nopeuden 230-70 km tunnissa alle kolmessa sekunnissa. Jarrutustilanteessa autot ja kuljettajat joutuvat usein kestämään jopa 4G-negatiivista kiihtyvyyttä. Kolmelitrainen kymmenesylinterinen Formula 1-moottori pystyy tuottamaan tehoa jopa yli 800 hevosvoimaa ja kierrosluvut saattavat nousta jopa 17 000. Teen. Eli noin kymmenen kertaa enemmän kuin tavallisen kadunmiehen autossa. Kuljettaja istuu syvällä auton sisällä. Tämä niin sanottu monokokki on valmistettu hiilikuudesta, joka on viisi kertaa kevyempää kuin teräs, mutta kuitenkin kaksi kertaa niin vahvaa. Se suojaa kuljettajaa, mikäli hän saa tujoutumaan vakavaan onnettomuuteen. Jokaisessa F1 on vähintään yhden kilometrin verran sähkökaapeleita. Autoissa on tietokonelaitteisto, joka antaa kilpailuinsinööreille arvokasta reaaliajan informaatiota. Nämä tiedot auttavat mekaanikkoja havaitsemaan mahdolliset ongelmat auton yhä kiitäessä radalla. Formula 1 on laina erittäin kallis. Itse autojen rakentaminen saattaa maksaa jopa 10 miljoonaa markkaa ja sen lisäksi on otettava huomioon suunnittelun ja testaamisen tuottamat kulut. Sponsorien tuki on talleille elintärkeää, mikäli ne haluavat selviytyä kaikista kuluistaan. Ja viidennessä toista ruudussa meillä on... Tämä Australian osakilpa on ollut huikea jännittävä. Toinen vuosi tällä kauniilla Sepangin radalla Malesiassa on ollut aikaisempaa vuotta erilainen. Talleilla on ollut aikaa tutkia ja vertailla viime vuoden kisatietoja. Enää on yksi osakilpailu jäljellä ja joillekin kuljettajille se on ratkaiseva näytön paikka. Olemme saaneet olla todistamassa upeaa kilpailua täällä Interlakosin radalla Brasiliassa. Kisa on ollut haastava, kuten aina, tallien vasta hakeessa tuntumaa kauden alussa. Olemme saaneet nähdä todella mielenkiintoisen kilpailusuorituksen monen tallin osalta täällä Imolassa. Olemme saaneet nähdä todella upea kilpaurheilua täällä Katalonian radalla. Tänään on käyty loistava taistelu Itävallan A1-radalla Formula 1-osakilpailuvoitosta. Monakon kadut ovat taas tarjonneet moottoriluun ystäville huippujännittäviä hetkiä. Tämä ratata sisältää aina monia yllätystekijöitä, eikä tämä päivä ollut mikään poikkeus. Tämä on ollut todella mielenkiintoinen kisa. Tämä Kanadan osakilpailu Montrealin katuradalla on ollut todella mielenkiintoinen. Nürburgringin uusi rata ei ole entisensä, mutta upea kilpaajoa ja paljon jännittävää katsottavaa riittää vieläkin. Kun kaudesta on enää kaksi isää ajamatta, kärkimiehet taistelevat saadakseen maksimipisteet ja tullakseen häkkiseksi häkkisen paikalle. Ja taas olemme saaneet olla mukana seuraamassa suuremmoista kisaviikonloppua täällä Magni radalla. Melkein kaikki tallit ovat säästyneet ikäviltä välikohtauksilta ja saaneet keskittyä puhtaaseen kilpaajoon. 15 sijalla on. Taas on ohi yksi hyvin mielenkiintoinen kisa täällä Iso-Britannian kiihkeä jännittävässä osakilpailussa Silvestonin rata-alueella. Hockenheimin rata on taas tänään tarjonnut meille upeaa kilpaajoa iltapäivän jännittävässä osakilpailussa. Tunnelma tiivistyy kauden ollessa hieman yli puolen välin ja paineet kasvavat sekä ajajien että valmistajan kamppailessa maailman mestaruudesta. Unkarin GB on ollut kisa sekavia tunteita. Tallit ovat joutuneet pistämään kaikkensa peliin, jotta autot saataisiin perille maaliin saakka. Sen lisäksi, että olemme nähneet loistavaa kilpailuhenkistä ajamista, olemme myös saaneet nähdä kohtalokkaita virheitä. Mutta tästähän Formula 1 juuri onkin kysymys. Täällä Spaassa on käyty erittäin tiukkaa taistelua maailmanmestaruuspisteistä. Arvaamaton sää on tuonut oman lisänsä tähän uskomattoman upeaan jännitysnäytelmään. Italialaista kiihkeyttä on ollut ilmassa koko viikonlopun ajan ja tunnelma on ollut katossa täällä Monsan radalla. Ja nyt mahtava kausi takana. Taas yksi huikean jännittävä kisa Susukan radalla merkitsee myös kauden loppua. Voimme vain jäädä odottamaan toiveikkaana ensi kautta ja ehkä vuosi 2001 tuo tullessaan samanlaisen tasokkaan ja kovan luokan mestaruustaistelun. Nyt rata-alueella on alkanut sataa. Ajoolosuhteet ovat miltei mahdottomat tällä hetkellä. Täällä sataa rankasti, hyvin rankasti ja näkyvyys on tippunut noin 100 metriin, kun autojen etu- ja takarenkaat suihkuttavat vettä ympärinsä. Ja nyt näyttää siltä, että toimitsijat ovat nähneet tarpeeksi ja he keskeyttävät kisan. Näkyvyys on aika olematon tällä hetkellä ja ajo-olosuhteet ovat miltei mahdottomat kuljettajille. On 15 toista lähtöruudussa. Nyt näyttää siltä, että aurinko alkaisi jälleen paistaa rata-alueella. Tilanne on mielenkiintoinen, sillä tulemme varmaan näkemään sekä märän että kuivan kelin renkaita kisassa. Sade on nyt lakanut ja näyttää aivan siltä, että aurinko olisi jälleen tulossa takaisin esiin pilvien takaa. Ja valvojat heiluttavat valkoisia lippujaan. Kuljettajan täytyy olla todella varovaisia, sillä radalla on nyt jokin este. Ja nyt näytetään valkoista lippua. Ja kuten näette, keltaiset liput heiluvat. Ajajien täytyy noudattaa äärimmäistä varovaisuutta, sillä edessäpäin on varmaankin tapahtunut kolari. Keltaiset liput liehuvat kehottaen kuljettajia olemaan varovaisia. Ja hänen ajonsa menee tänään aivan täydellisesti putkeen. Hän on kylmä, kiskoisen rauhallinen ja keskittynyt. Mahtava mies. Mikään ei voi häiritä hänen keskittymistään. Viidentenä toista on. Kakkospaikalla meillä on. Hän on. Hän saa. Hän on. Hän on kiittää onneaan, jos saa pisteitä niin kaukana muun joukon takana, että maaliin pääseminenkin on saavutus. Ballo on nyt kauas taakse. Luulenpa, että hän ei pysty antamaan varteen otettavaa vastusta. On löytyy toista lähtöpaikalta. Hänellä ei ole nyt mitään mahdollisuuksia. Olitettavasti hän ei enää jatka tätä kilpailua. Valmistajien M-pisteessä johdossa on. Valmistajien M-pistetaulukon kärkipaikalla on. Toisena valmistajien M-kisataistossa on. Ykköspaikalla valmistajien mestaruustaistelussa. ...kärkipaikan valmistajien mestaruuspistetaulukossa. Toisena valmistajien maailmanmestaruuskisapisteissä on... ...siirtyy toiseksi valmistajien mestaruuspistetaulukossa. Kuudentena toista ja talli putoaa kakkoseksi. Kolmantena on... ...on kolmannella sijalla. Talli nousee kolmanneksi. Talli putoaa kolmanneksi. Neljäneltä sieltä löytyy. On taulukon neljäntenä. Nousee neljännelle sijalle. Putoaa neljänneksi. On viidennellä sialla, On kuudennessa toista ruudussa. Viidentenä nousee viidennelle sijalle. Putoaa viidenneksi. Katsotaanpa valmistajia nämä pistetaulukkoa. Ja siinä oli kyllä raju kontaktitilanne. Ja erittäin raju yhteen törmäys. Toivottavasti hän on kuitenkin kunnossa. Ja hän on poissa pelistä. Siinä oli selvä kontakti reunamuurin kanssa. Ja siinä raju yhteen törmäys. Ja siinä tapahtui raju yhteen törmäys. Ja siinä oli kyllä raju yhteen törmäys reunamuurin kanssa. Kuudentena toista on ja siinä oli kyllä hirvittävä yhteen törmäys kanssa. Toivotaan kaikki yhdessä, että hän on kuitenkin itse kunnossa. Oi surkeuden surkeus, hirvittävä yhteen törmäys. ja mukana on McLaren auto ja Suomen Mika Häkkinen. Ja raju yhteen jossa on mukana McLaren autoja David Goodhard. Ja siellä on sattunut kolari. Täytyy vain toivoa, että Mihan Suumahan on kunnossa tuon yhteen törmäyksen jälkeen. Pari kelloa. No pakko käydä varikolla tuon yhteen törmäyksen jälkeen. Heinz Harald Frenze. No pakko käydä varikolla tuon yhteen törmäyksen jälkeen. Jarno Trulli. No pakko käydä varikolla tuon yhteen törmäyksen jälkeen. Hän kolaroi Öövainin kanssa. Murti. No pakko käydä varikolla tuon yhteen törmäyksen jälkeen. Ralf Suumaharin on törmätty ja tuo oli kyllä valtava yhteen törmäys. Ja siirtyessämme nyt kohti lähtöruurkon loppuosaa vastaamme tulee on sattunut yhteen törmäys ja Montoya on mukana. Hän suorastaan lensipäin päin auton perää. Jenson Button. No pakko käydä varikolla tuon yhteen törmäyksen jälkeen. John Alesi. No pakko käydä varikolla tuon yhteen törmäyksen jälkeen. Hän on törmännyt rajusti yhteen prostalli Matsakaneen kanssa. On tapahtunut yhteen törmäys ja mukana on ikävä kyllä Suomen Heidfeld. Hän on törmännyt rajusti yhteen Reikkönen kanssa. Ja siinä tapahtui raju yhteen törmäys Bernoldian kanssa. Hän törmäsi yhteen Verstappenin kanssa. Alonso, no pakko käydä varikolla tuon yhteen törmäyksen jälkeen. Löytyy sieltä 17. lähtöruudusta. Pan ja siinä vasta raju yhteen törmäys Villenevin kanssa. no pakko käydä varikolla tuon yhteen törmäyksen jälkeen. Jout ja hänen on seitsemännessä toista ruudussa. Heidän... Hän... He heidän... ja hän autonsa oli kosketuksissa reunamuurin kanssa. 17 lähtöruutuja on osunut reunamuuriin. Olenpa, että hän on osunut tuossa kohdassa arkoon. Yhdestä sentään, hän oli kyllä todella onnekas, ettei sentään pyörähtänyt siinä tilanteessa. Olemat autot antoivat toisilleen pienen pusun juuri äsken. Tuen välillä on ollut kontaktitilanne. Olenpa, että tuossa oli juuri äsken kevyt kontaktitilanne. Kontaktia ei olisi enää voinut välttää. Autot olivat erittäin lähellä toisiaan, kun ne syöksyivät tuohon mutkaan. Renkaansa koskettivat toisiaan. Renkaansa ilmeisesti halusivat vaihtaa koostumusta keskenään. Törmäsi juuri Mika Häkkinen. On kahdeksannessa toista ruudussa. Kadalla oli aivan varmasti juuri jonkinlainen kontakti David Goodhardin kanssa. Törmäsi juuri Mihail Suomaher. Törmäsi juuri Rubens Parikello. Pipaisi kevyesti Frentzenin autoa. Se oli kosketus. Hän ajoi suoraan päin Jarno Trollin takaosaa. Hän törmäsi juuri Eevainiin. Ja hän törmäsi juuri Furti. Ja siinä menee Ralf Suomaher, johon on juuri törmätty. Joku on osunut Montoya. Niin. Ja hän törmäsi juuri Fisikellaan. 18 sijaa ja toisena eturivissä on... Hän kolaroi juuri Benettonina Jenson Batton. Sin kanssa. Ja jonkinlainen kosketus Aleesin kanssa tapahtui juuri äsken. Ja hän törmäsi juuri Matsakane, Heidfeld, kontakti Salon kanssako. Ja hän törmäsi juuri Reikkönen. Ja hän ajoi suoraan Bernoldi nauton perään. Ja hän törmäsi juuri Josverstappen. Verstappen. Ja hän ajaa suoraan Alonso niin perään. Ja hän, hän osui Vilnööviin. On 18. Maailmanmestaruuspisteissä on johdossa. On johdossa M-pisteissä. On ensimmäisenä kuljettajien M-pisteissä. Ja johtaa M-pistetaulukkoa. MM Törmäsi juuri fanis ja ottaa kärki kärkipaikan M-pisteissä. MM ja siirtyy johtamaan MM-kisapistetaulukkoa. Nousee ykkös sijalle MM-kisapisteissä. Toisena meillä on Toista sijaa MM-kisapistetaulukossa pitää on 18. On toisella sijalla mestaruuspisteissä. Toisena MM-pistetaistelussa on toisella sijalla. Nousee toiseksi MM-pistetaulukossa. Putoaa toiseksi MM-pistetaulukossa. On kolmannella sijalla. On kolmantena MM-pistetaulukossa. On kolmas. Kolmannella sijalla on. Kolmatta sijaa pitää hallussaan. Yhdeksännessä toista lähtöruudussa on. Nousee kolmanneksi M-pistetaulukossa. Putoaa kolmannelle sijalle. Neljäntenä M-pisteissä meillä on neljännellä sijalla on on neljännellä sijalla. Ja neljäs sijaa M-pistetaistelussa on neljäntenä maailmamestaruuspisteissä. Nousee neljänneksi. Putoaa neljänneksi. Viidettä sijaa pitää hallussaan. Yhdeksännessä toista lähtöruudussa meillä on viidentenä pisteissä on on viidennellä sijalla. Viidennellä sijalla M-pistetaulukossa on viidentenä meillä on nousee viidennelle sijalle putoaa viidenneksi. Katsotaanpa seuraavaksi kuljettajien maailmanmestaruuspistetaulukoita. Ja seuraavaksi katsomme kuljettajien M-pistetaulukkoa. Tältä maailmanmestaruuspistetilanne näyttää tällä hetkellä. Katsotaanpa mikä on pistetilanne maailmanmestaruustaistelussa. On 19 ruudussa. Luulenpa, että hän hakee vain tuntumaan rataan. Ei voi olla totta, toinen hänen takapyörästään on irronnut. Ust, tuo upea kierrosaika, mutta riittääkö se paalupaikkaan? No nyt alkoi Lyyli kirjoittaa. Tuo oli todella upea kierros. Hän on todella opetellut tämän radan ulkoa ja se näkyy kierrosajoissa. Skomaton kierros. Hän oli hyvin nopea kierros. On 19. Hän... Hänen täytyy pitää rytmi hyvänä ja oltava tarkkana, jos hän aikoo parantaa väliaikojaan. No hänellä oli ongelmia sillä kierroksella ja se kyllä näkyy kierrosajassa. Hän putoaa takaisin kakkoseksi. Pudonnut takaisin toiselle sijalle. Putoaa takaisin kolmanneksi. Hän on pudonnut takaisin kolmannelle sijalle. Hän putoaa takaisin neljänneksi. Hän on pudonnut takaisin neljännelle sijalle. Hän menettää paikkansa ja putoaa takaisin viidenneksi. 20 on, hän on pudonnut takaisin viidennelle sijalle. Hän on menettänyt paikkansa ja on nyt pudonnut kuudenneksi. Hän on pudonnut nyt kuudennelle sijalle. Hän on pudonnut takaisin seitsemänneksi. Ja hän putoaa alas seitsemänneksi. Hän on menettänyt paikkansa ja on nyt pudonnut kahdeksanneksi. Hän on pudonnut nyt alas kahdeksannelle sijalle. Hän on menettänyt paikkansa ja pudonnut takaisin yhdeksänneksi. Hän on pudonnut takaisin yhdeksännelle sijalle. Hän on pudonnut takaisin kymmenenneksi. Lähtöruutu 20 ja, ja, hän on pudonnut kymmenenneksi. Hän putoaa takaisin yhdenneksi toista. Hän on pudonnut takaisin yhdenelle toista sijalle. Hän on menettänyt paikkansa ja on nyt pudonnut kahdenneksi toista. Hän on pudonnut nyt kahdennelle toista sijalle. Hän putoaa takaisin kolmanneksi toista. Hän on, hän on menettänyt paikkansa ja pudonnut takaisin neljänneksi toista. Hän on pudonnut takaisin 14 toista sijalle. Hän on pudonnut takaisin viidennelle toista sijalle. Startaa kahdentena Hän on menettänyt paikkansa ja on nyt pudonnut kuudenneksi toista menettänyt paikkansa ja on nyt pudonnut takaisin viidenneksi toista. Hän on nyt pudonnut kuudenelle toista sijalle. Hän on menettänyt paikkansa ja on pudonnut nyt takaisin seitsemänneksi toista. Hän on pudonnut takaisin seitsemänelle toista sijalle. Hän on menettänyt paikkansa ja on pudonnut nyt kahdeksanneksi toista. Hän on pudonnut nyt kahdeksannelle toista sijalle. Hän putoaa takaisin yhdeksänneksi toista. Hän on pudonnut takaisin 19 sijalle. Hän on pudonnut takaisin 20. Sijalle. 20. lähtöruutu ja, ja kakkosena lähtöruudukossa on, kuten hyvin näemme. Ja hän putoaa 20. Sijalle. Hän on pudonnut takaisin 20. ensimmäiselle sijalle. Ja hän on pudonnut 20. ensimmäiselle sijalle. De Mika Häkkinen, David Coulthard, Mihail Suumaher, Rubens Parikello, Heinz Harald Frentzeen. Siirrymme nyt lähtöruudukon viimeiseen riviin ja 20. ensimmäisessä ruudussa meillä on Jarno Trulli, Edi Övain, Murti, Ralf Sulmaher. Montoya, Giancarlo Fisikella Jenson Button, John Alesi, Matsakane, Heidfeld on 20. ensimmäisessä ruudussa. Reikkönen, Bernoldi, Jos Verstappen. Alonso, Minardi, Jack Villeneuve, Panis, liikennettä on radan jokaisella osuudella, hän ei varmastikaan ole tyytyväinen. Hän, no hän on 21. lähtöruutu ja hän on no harmillista, radalla on ruuhkaa hänen edessään. Hän on nopealla kierroksella ja tuosta ruuhkasta hän ei varmasti pidä ollenkaan. Hän on, no hän on, no voi harmi, ruuhka todellakin on hidastanut hänen vauhtiaan. Hänen olisi pitänyt odottaa, kunnes radalla olisi ollut rauhallisempaa. Hän, hän on toisena! Hän siirtyy kolmannelle sijalle! On rivissä 11 ja lähtöruudukon kahdella ensimmäisellä paikalla. Nousee ensimmäiseksi, on ensimmäisenä, nousee toiseksi, hän nousee neljänneksi, hän on viidentenä, on kolmantena, on neljäntenä, hän on kuudentena, siirtyy viidennelle sijalle, hän siirtyy kuudennelle sijalle. Ja viimeisenä lähtöruudukossa on, hän on seitsemäntenä ja hän siirtyy seitsemännelle sijalle, hän on kahdeksantena, hän on noussut takaisin kahdeksannelle sijalle, hän on yhdeksäntenä, hän on noussut yhdeksänneksi, hän on kymmenentenä, hän siirtyy takaisin kymmenennelle sijalle, hän on yhden toista. Hän on noussut yhdenneksi toista. Ja näemme, että koko joukon hänen huippuna on. Hän on kahdentena toista. Hän siirtyy kahdennelle toista sijalle. Hän on kolmantena toista. Hän siirtyy kolmannelle toista sijalle. Hän on neljäntenä toista. Hän on noussut neljänneksi toista. Hän on viidentenä toista. Hän siirtyy viidennelle toista sijalle. Hän on kuudentena toista. Hän on löytyy lähtöruudukon viimeiseltä paikalta. Hän on seitsemäntenä toista.

Hitaammat autot ovat tekemässä kisasta mielenkiintoisen. Hitaampien kuljettajien pitäisi kyllä antaa hänelle tietä. Nyt hänen on selvittävä läpi tuosta ruuhkasta. Pääkylmänä kun joutuu ajamaan hitaampien kuljettajien joukossa. Takaisin varikolle. Hän on varmasti tyytyväinen viimeiseen yritykseensä. Se oli upea suoritus. Hän. Hän on aloittamassa nopean kierroksensa. Petäytyy Tallin tiloihin keskittymään. Ja nyt hän aloittaa nopean kierroksensa. Ja takaisin varikolle saa nähdä, viekö tuo aika hänet lähtöruudukon ensimmäiseen riviin. Ja hän palaa varikolle tarkastelemaan tilannetta. Toivoa sopii, ettei ruuhka pilaa hänen nopeaa kierrostaan. Min Mitä? Kyllä. Kolmannessa lähtöruudussa on. Vähän on tekevinään. Hän ajaa varikko suoraa väärää suuntaan. Ei sinne tuosta päästä ajeta. Oi, mitä hän oikein kuvittelee tekevänsä? Ei hän tuolta kuulu mennä varikolle. Hän on näköjään ymmärtänyt tämän tilanteen kirjaimellisesti väärinpäin. Tällä kerta ohitus ei onnistunut. Hänen täytyy nyt vain odotella oikea hetkeä. Näyttää siltä, että ohittaminen on todella vaikeata. Hän ei missään nimessä tule päästämään vastustajansa ohitseen. Minusta hän alkaa saada etumatkaa kiinni. Hän kerrallaan, hän kasvattaa johtoaan. Jollei hän ole tarkkana, niin hän menettää pian toisenkin sijan. Hän on päättänyt voittaa tämän kilpailun. hän on pääsemässä nyt karkuun muilta. Mahtaakohan kukaan saada häntä enää kiinni? Voi usko silmieni, hän ajaa väärään suuntaan. Mitä hän luulee tekevänsä? Hän ajaa väärään suuntaan. Mut Tämähän on sulaa hulluutta. Mitä hän oikein kuvittelee tekevänsä? Hän ajaa väärään suuntaan. Hän aikoo yrittää lyödä tuon ajan seuraavalla kierroksella. Täytyy vain toivoa, ettei hän järjestä ketjukolaria radalle. Hänhän ajaa rataa väärään suuntaan. Pähkä hullua touhua. Näyttää siltä, että hän lähtee toiselle nopealle kierrokselleen. Hän... Hän... En. Törmää seinään! Törmäsi muuriin! Oi, toivottavasti hän on vielä kunnossa tuon kolarin jälkeen. Hän todellakin laittaa rengasvallit koetukselle. Hän taisi sitten ohimennen hipaista tuota seinää. Hän taisi napata palan tuota seinää mukaansa. Nämä autot ovat tietenkin uskomattoman kestäviä ja hän on varmasti aivan kunnossa. Ru ja siinä oli kevyt kontakti seinävallin kanssa. Hän jätti puumerkkinsä tuohon seinävalliin. Hän kosketti kyllä kevyesti tuota vallia ohi mennessään. Vaikka hänelle näytettiin mustaa lippua, hän ajaa edelleen ilman huolen häivää. Hän ei huomioinut mustaa lippua millään tavalla. Todella huonoa urheiluhenkeä. Tuo mustan lipun huomioimatta jättäminen voi johtaa tuomarineuvoston kokoontumiseen. Yksi valoa, kaksi valoa, kolme valoa, neljä valoa, viisi valoa, yksi valoa, kaksi valoa, kolme valoa, neljä valoa, viisi valoa, yksi valoa, kaksi valoa, kolme valoa, neljä valoa, viisi valoa. Ja noin, valot ovat sammuneet, antaa palaa, kaasupohjaan, moottoritulvovat. Ja sitten mennään. Siinä he menevät, antaa palaa, pulssi lyö tuhatta ja sataa ja niin painavat Häkkinen ja kumppanit. Valot ovat sammuneet ja nykypäivän gladiaattorit ovat täydessä vauhdissa. Jairo edelaajavan autoa näyttää sen kun kasvavan. Hän näyttää jäävän edelaajavasta autosta. Pelkäänpä pahoin, että hän menetti yhden sijan tuossa tilanteessa. Hänet jätettiin kylmästi taakse. Jollei hän ole tarkkana, niin hän menettää pian toisenkin sijan. Kat pu En tiedä, Erkki, mutta jos asia on niin, Skotti on varmasti todella pettynyt itseensä ja keskittymiskykynsä herpaantumiseen. Anteeksi keskeytys, mutta... Ja katso! Tutunpa tässä vaiheessa... Tso! Jos sopii keskeyttää. Olen niin varovainen sanomaan hänestä mitään, että tuskin uskallan kertoa hänestä yhtään mitään. Tiedän, ettei minun pitäisi spekuloida, Joten teen niin. Tämä voi hyvinkin päättyä kyyneliin. Kyllä, musta lippu se on. Hänet on diskattu. Luulen, että kisa on menetetty, ellei hän sitten nouse ahdingosta ja aja voittoon. Hän teki sen jälleen kerran. Ei taas. Hänellä ei voi olla enää paljoa polttoainetta. Hänen on pian mentävä varikolle. Ja taas. Hänen pitäisi todellakin tulla varikolle. Tuolla tavalla ei kerta kaikkia voi jatkaa matkaa. Hän menettää aikaa tuossa sähläämisessä. Nyt pitäisi päästä varikolle. Varikkotiimi tiimi huutaa hänelle varmasti kurkku suorana radiovälityksellä. Hänen on pakko tulla varikolle. Auto on kyllä siinä kunnossa, että hänen on pakko päästä varikolle ja pian. Mihal Suumahdille näytetään mustaa lippua. En tiedä mitä on tapahtunut, mutta Kerppeni suuri mies on varmaan raivoissaan itselleen. Hän ei todellakaan halunnut ottaa 10 sekunnin rangaistusta tässä vaiheessa kilpailua. Hän on... Kam... Olet... on nopeampi suorilla, joten pääseekö hän nyt ohi? Hän kyttää koko ajan ohitusmahdollisuutta. Pystyykö hän jättämään seuraavassa mutkassa jarrutuksen aivan viime tinkaan ja samalla ohittamaan vastustajansa? Mä oikein tiedä mustasta lipusta, musta silmä olisi parempi rangaistus tuollaisen ajon jälkeen. Ja kolmannen paikan on vallannut.